Kiitoksia ja hyvää iltaa kaikille. Ja äänessä siis Ville Alakokko, suunnittelija Pelastusopisto. Ja tällä kertaa siis mun aiheena on toi suihkuputki ja suihkuputken sammutustekninen käyttö. Ja aika lailla lempiaihe ja mäpäs tästä pistän esitystä ja vähän sitä tässä säätelen vielä. Niin saan sen käyttöön. Ja jos jo huikkaat siitä, eli vie tuosta rahaa. Hyvä. Kiitos. Okei. Tästä lähdetään ja vähän tavoitteita alkuun. Ja tavoitteena on siis, mä herätän teidän mielenkiintoa suihkuputken käytön tarkastelu. Sitten uusi tai kelle uusi, mutta sisäsammutustekniikka ei hirmu pitkään alalla ole ollut käytössä tällä nimellä, kun puhutaan sammuttamisesta, että mitä tämä kaikkea tarkoittaa. Ja sitten nimenomaan, että pienpisarasammutus liittyy tähän sisäsammutustekniikkaan, mutta se ei ole pelkästään sitä. Ja sitten yksi olennainen asia on tämä suihkukulman merkitys ja nimenomaan leveän suihkukulman huomattava tämmöinen ilmaa työntävä vaikutus. Sitten tämä siirtymäsammutustekniikka myös tässä mukana ja ottaa se tämän jälkeen tarkasteluun ja kenties niin sanotusti työkalupakkiin, eli yhdeksi tekniikaksi muiden rinnalle. Ja mä käyn siis suihkuputken sammutusteknistä käyttöön, miten sitä suihkuputkea eri tekniikoissa käytetään, miten se taas liittyy näihin sammutustaktiikkoihin, eli haluan nostaa tuon tavoitteellinen sammutustoiminta esiin, eli meillä täytyy olla kirkkana mielessä tavoite, mihin me ollaan niin kuin pyrkimässä suihkuputken käytöllä missäkin tilanteessa. Ja mä jaan nyt tässä esityksessä tämän suihkuputken käytön kolmeen oikeastaan niin kuin erilaiseen sammutustekniikkaan, eli puhutaan sisä-, ulko- ja siirtymäsammutustekniikasta. Mutta tähän alkuun heti teille tämmöinen aktivoiva kysymys, eli joille laittaa sinne kokouksen viestikenttään kysymyksen, jota kautta pääsette myöskin vastaamaan, mutta mikäli niin kuin tuossa jo huomasin, että siellä varmasti on myös useampia henkilöitä saman niin kuin tietoyhteyden päässä katsomassa tätä webinaaria, niin tästä kätevästi tämä QR-koodin omalla puhelimella skannaamalla, niin pääsette myös vastaamaan kysymykseen. Ja kysymyshän on hyvin yksinkertainen, eli että onko sinulla käytössäsi automaattinen suihkuputki? Ja vastatkaapa siihen. Toivon, että kaikki vastaa. Ja Joel ottaa tuosta kohta näyttöä haltuun ja sitten jakaa meille sitä tietoa, että mitä olette vastanneet. Jes, sinne alkaa tulla 40 vastausta. Toivottavasti ehditte sieltä napata sen QR-koodin, niin nytkö tämä näyttö vaihtuu. 50 Aivan. Vastausta ja puolet on suurin piirtein on ja neljännes ei ja jokunen ei osaa sanoa 1/4. Sata vastausta ainakin tässähän rikki nyt meillä on melkein. Niin, kyllä ja sitten kun ottaa huomioon, että siellä tuosta pikaisesti katsottuna, niin aika paljon kuitenkin varmasti on niin kuin 7 näkyy heti tuossa alkuun, että on yhden linkin takana, niin yli 200 meillä varmasti on niin kuin kuulolla, niin kyllä tähän se yli 100 vastausta toivotaan, 68 tällä hetkellä. Mutta aika selkeä on tuo kuvio. Puolella on, neljänneksellä ei ja neljäs suurin piirtein
Ei ole Kyllä. tieto, mikä se on. Kyllä, ja tämä on mielenkiintoista. Tämä on vähän niin kuin vaali-ilta oli tästä annoin, että miten ne prosentit käyttäytyy ääntenlaskuun. Hei, vastatkaa tuohon vielä, ketä ei niin kuin vielä ehtinyt vastata, ja minä jatkan tästä sitten esitystä. Ja varmaan jo taas näkyy täältä suihkuputken käyttäjän osaaminen. Kyllä vain. Joo. Ja tämä on mun mielestä ihan keskeinen asia, kun puhutaan ylipäänsä niin kuin suihkuputken käytöstä, niin on nimenomaan ei niinkään se, että millainen suihkuputke on nyt käsissä, vaan se, että miten sitä käytetään. Ja nimenomaan nyt se tilanteenlukutaito, eli siinä keskeistä on se ymmärtäminen ja tieto tulipalon kehittymisestä, leviämisestä ja siitä tilanteen lukemisesta. Siihen tarvitaan taitoa ja kokemusta, että osataan lukea sitä tilannetta, että mitä se tilanne edellyttää, minkälaista toimintaa. Ja tilanteessa on myös, tämä on niin kuin yksi merkittävä tekijä, että ollaanko me nyt sitten rakennuksen sisällä vai ulkopuolella ja että mistä sitä suihkuputkea käytetään. Tässä myös, mitä aikaisemmin oli tuossa siitä aluemäärittelystä, niin liittyy myös siihen, että millä alueella toimitaan, ollaanko me kenties sisätiloissa, välittömän vaara-alueella, savusukellustilanteessa ja sieltä käytetään suihkuputkea vai ollaanko me rakennuksen ulkopuolella vaara-alueella ja käytetään sieltä ja vie se oma sijoittuminen huomioiden tuuliolosuhteetkin, että tuulellakin ratkaiseva merkitys suihkun niin kuin sen sammutussuihkun käyttäytymiseen, että jos vastatuuleen tai myötätuuleen suihkutetaan, niin on sillä merkitystä. Ja samaten juurikin se työturvallisuus, että missä ollaan ja mitä suojaimia se meiltä edellyttää. Sitten se, mihin se suihku suunnataan, onko meillä tietty tähtäyspiste vai onko meillä kenties niin, että se edellyttää meiltä jatkuvaa sitä suihkun liikuttelua, se toiminta. Mikä on se meidän tavoite? Sitten tämä suihkukulman säätäminen tosiaan, että sehän on niin kuin suihkuputkilla, voi sanoa, että se on niin kuin, käytännössähän se on niin kuin portaaton säätö silleen, että ihan siitä kapeasta suorasuihkusta siihen suojasumuun. Tämähän vaikuttaa sitten tämä suihkukulma ensinnäkin siihen sammutussuihkun kantamaan, että suorasuihkullahan meillä on se pisin kantama ja taas sitten vastakohtaisesti leveimmillään suojasumulla se kantama on hyvin lyhyt ja niin sen on tarkoituskin, silloinhan se nimenomaan se suojasumun tehtävä on, että se suojaa muodostaa ikään kuin semmoisen vesiverhon siihen sammuttajien eteen, mikä estää tehokkaasti sitä lämpösäteilyn kulkeutumista siitä läpi. Sekä sitten tämä suihkukulma vaikuttaa myös merkittävästi siihen, että mitä se suihku synnyttää niin sanotusti sitä työntövoimaa ja vaikuttaa sitten nimenomaan suljetussa tilassa tapahtuvan palon virtauksiin ja miten sitten kenties se mahdollinen suihkutettu vesi ja vedestä muodostuva vesihöyry, mitä sekin vaikuttaa vielä näihin virtauksiin. Sehän tulikin oikeastaan mulla tuossa toi seuraava juttu. Sitten se suihkuun liikuttelu, eli just tuossa kertasinkin tai aikaisemminkin jo, että pidetäänkö se suihku paikallaan suunnattuna tiettyyn pisteeseen vai edellyttääkö se toiminta sille, että me liikutellaan aktiivisesti suihkua. Esimerkiksi penslataan seinä, kattopintoja aktiivisesti mikä on siinä tilanteessa ja tällä on merkitystä. Sitten yksi merkittävä tekijä on vielä, että kuinka kauan suihku pidetään auki, pidetäänkö se jatkuvasti auki, esimerkiksi suihkuputkisavutuuletus, niin suihkuhan pidetään pitkään auki, että se tuuletus toimii. Sitten taas vastakohtana pienpisarasammutuksessa hyvin nopeasti suihkuputkea avataan, suljetaan ja sillä kautta muodostetaan sykäyksittäisiä semmoisia ikään kuin sammutuspilviä sinne savun sekaan. Ja tämähän on jo tekijä, joka tietenkin vaikuttaa siihen virtaamaan, paljonko vettä virtaa sinne paloon ja sitten sitä kautta juurikin vedenkulutuksen, että minkälainen vesivaranto meillä on käytettävissä, että onko meillä riittävästi vettä ja täytyykö sitä säännöstellä. Ja
tässä on nyt oikeastaan tämmöinen vähän niin kuin peruskuvaakin, että mä uskoisin niin, että varmaan suurin osa siellä kuulijoista niin suihkuputkea on käyttänyt ja uskoisin, että on hyvin kokeneitakin käyttäjiä, eikä tarkoitus olekaan niin kuin ihan näitä perusteita tässä käydä läpi, vaan ihan tämmöisiä ehkä niin kuin huomionarvoisia asioita. Ja nyt kun lämpökamerat on yleistynyt, niin tämä on mun mielestä yksi olennainen tekijä, että pyrkikää hyödyntämään lämpökameraa aina. Ollaan sitten sisällä rakennuksessa savusukeltamassa tai ulkopuolella ja sammutetaan ulkopuolta käsin, niin lämpökamera on hyvä apuväline ja enemmänkin niin kuin toimii nimenomaan niin kuin tässäkin tapauksessa kakkosella, että ykkösellä suihkuputki käsissä, niin varsinkin käsissä pidettävää lämpökameraa haastava sitten pitää, mutta tällä pystytään sitten sitä suihkua hyvin ohjaamaan ja tarkastamaan, mihin se suihku osuu. Esimerkiksi muistan omia kenttäkokemuksia, että kapeampi tai semmoinen pienimuotoinen aukko, mistä saatiin järeä suihku suunnattua sisätiloihin. Kuuluiko Ville ääni hävisi kuulumasta? No joo, eli ääni kuuluu kyllä. Joo, muutkaan ei varmaan Villen ääntä nyt kuule tässä hetkessä. Joo, ei kuulu Ville ääni nyt. Ville Joo. hävisi. Mäpä pirautan, niin koitetaan saada takaisin linjaa. Joo. Hetki pieni kaikille. Kuuluuko? Nyt kuuluu. Kuuluuko nyt? Joo. Nyt kuuluu, joo. Yritin puhelimella saada kiinni, mutta... No niin, mä huomasin se. Kiitos, mutta oma huomio oli, että katkesi kanan lento yhtäkkiä tuossa Teamsi tuossa vieressä. En mä tiedä, mikä havainto teillä oli siellä, mutta No, näin se kävi. Ei se mitään. Jatketaan. Olin niin innokkaasti, mutta kun on tuossa toisella ruudulla onneksi näkyvissä niin tajusin, etten kovin kauaa jatka itsekseni puhumista. Mutta otetaanpa uudestaan. Ja taas pitäisi homman toimia nyt sitten. Joo, kuva näkyy ja pääsit sanomasta, että tämä on tuttua hommaa kaikille ja se lämpökamera on sitten hyvä apu siinä ja siitä ei ole kuulunut. Joo, kyllä. Olin muistaakseni omaa esimerkkiä just tässä jakamassa, että oli tilanne tosiaan, että oli jonkin muistaakseni ikkuna-aukko tai vastaava ja semmoinen kapeampi aukko siinä, mistä saatiin järeä suihku palon rajoittamiseksi suunnattu rakennuksen sisäpuolelle ja siinä oli kyllä lämpökamera erittäin hyvää niin kuin mukana siinä suihkun kohdentamisessa. Sitten tämä, eli tämä pisarakoosta sen verran, eli pienpisarasammutuksessa nimenomaan on tutkittu ja todettu, että pisarakooltaan 0,35 milliset pisarat on kaikista tehokkaimpia pienpisarasammutuksessa ja hyvin muodostaa vesihöyryä ja sitä kautta tukahduttaa paloja. Ja automaattinen suihkuputki tuottaa näitä tämän koon pisaroita siitä, että teidän tarvitsee vaan huolehtia, että riittävä pumppupaine on sille, että suihkuputkelle saataisiin se vähintään se, että mitä se suihkuputken käyttöpaineeksi suositellaan ja monessa suihkuputkeen valmistaja ilmoittaa, että 7 paaria suihkuputkella tulisi olla. Sitten näitä eri sammutustekniikkoja, niin ulkosammutustekniikasta kun puhutaan, niin siis toivoisin niin, että painimahhengityslaite yleistyy hengityssuojaimena myös
niin kuin ulkosammutuksessa, ettei koeta, että se on pelkästään savusukelluksessa suojain, vaan kyllä nykytiedon mukaan niin altistumista tapahtuu välillä jopa enemmänkin ulkopuolella kuin sitten itse savusukellustilanteessa, niin syytä käyttää. Ja näkisin, että siinä haluan korostaa myös se, että se toinen näkökulma on se, että se on samalla erittäin hyvä kasvosuojus, toi kasvo-osa. Ja ulkosammuttamistahan tapahtuu sitten, kun rakennus palaa osittain tai kokonaan avopalona ja sitten nimenomaan, että estetään sitä palon leviämistä ympäristöön tai muihin rakennuksiin ja sitten mahdollisesti sitten sitä rakennuspalon sammuttamista tai rajoittamista siitä avoimesta aukosta, esimerkiksi ikkuna, ovi tai huoltoluukusta sinne rakennukseen. Sitten katolla tapahtuva tämä savunpoistoluukusta sammuttaminen, niin näkisin, että siihen nyt niin kuin on tullut jo paljon erilaisia muita välineistöjä, on pistosuihkuputkia, koura-autoa ynnä muuta, ja tätä kannattaa kyllä kriittisesti tarkastella, että onko tässä sammutustoiminnassa turvallisuus ja tehokkuus huomioidaan ottaen niin kuin järkevää lähteä siihen. Sitten sisäsammutustekniikka, se siis edellyttää savusukellusta, että me liikutaan, etsitään tiheässä savussa, riippuen tehtävästä, onko kyseessä sammutus vai sammutus- ja pelastustehtävä, sitten, että mikä siinä on se ykkösprioriteetti. Mutta suihkuputken käyttö sisällä sisäsammutustekniikassa, niin se jakaantuu eri osa-alueisiin, on palokaasujen syttymisen estämistä, liekkipalon sammuttamista, sitten on mahdollisesti palavia pintoja, niiden sammuttamista, alkupalon sammuttamista ja sitten se suihkuputkisavutuuletus. Sitten siirtymäsammutustekniikka on yhdistelmä ulko- ja sisäsammutustekniikkaa. Siitä myöhemmin lisää. Sitten alipaine- ja ylipaine-sammutustuuletustekniikka. Tästä Ismo kertoo sitten enemmän. Se on nimenomaan yhdistelmä savunhallintaa, sisä- ja ulkosammutustekniikkaa. Tässä yhdistetään näitä erilaisia tekniikoita. Ja kun tarkastellaan tätä suihkuputken käyttöä sitten taktisesti tämän nelikenttämallin avulla, niin nimenomaan silloin, kun ollaan rakennuksen ulkopuolella ja tarkoituksena tavoitteena, tästä tulee nimenomaan se tavoite, mitä sillä toiminnalla pyritään tekemään. Eli silloin, kun rakennus on siinä vaiheessa, että siellä on kenties jo sortumavaara tai sitä ei enää voida pelastaa, me nimenomaan puolustetaan ulkoapäin ja mahdollisesti se voi olla sitä avopalon sammuttamista sekä sitten nimenomaan sen leviämisen estämistä viereisiin rakennukseen ja ympäristöön. Sitten ulkopuolella toiminta, silloin kun hyökätään, meillä on tarkoituksena tavoitteena sammuttaa se rakennuspalo tai vähintään rajoittaa, ja mahdollisesti on niin, että rakennuspalothan voi syttyä myös ulkoapäin terassilta ynnä muuta, niin siinä palavia pintoja, sehän on osittain avopalona tapahtuvaa rakennuspalon tapahtumaa, niin sammutetaan tietenkin ne palavat pinnat, mutta myös sitten näistä aukoista, kuten ikkuna-aukoista, päästään sammuttamaan sitä rakennuspaloa sieltä sisältä. Ja rajoittamisesta hyvä esimerkki on esimerkiksi se, että purkautuva palo ikkuna-aukosta pyrkii voimakkaasti ylöspäin, niin otetaan siitä se kuuma savupatja ja jäähdytetään jatkuvalla suihkulla ja estetään se palon leviäminen sitten sinne yläpohjarakenteisiin. Sitten kun mennään rakennuksen sisälle, niin esimerkiksi tyypillinen tämmöinen käsky voi olla, että sisäpuolisissa tiloissa varmistustehtävä, ja sehän nimenomaan monesti se varmistustehtävä mielletään sille, että tehdään letkuselvitys, työjohtoselvitys esimerkiksi palavan palo-osaston viereiseen tilaan ja varmistetaan, että se palo ei leviä sinne. No miten me varmistetaan se sillä suihkulla? Sillä, että jos sinne tilaan kertyy mahdollisesti vuotaa, se osastointi ei pidä ja sinne vuotaa savua, aikansa sitä kun vuotaa, niin se savun palokaasupitoisuus kasvaa, lämpö kasvaa, mutta me pystytään sitten suihkuputkella jäähdyttämään sitä kertynyttä savupatjaa ja estämään sen syttyminen.
ja palon leviäminen. Sitten tämä hyökkäävä sisältä sammuttamisen taktiikka, se on nimenomaan, sitähän toteutetaan tällä sisäsammutustekniikalla savusukeltamalla. Mutta alkuvaiheessa rakennuspalossa, kun olosuhteet ei ole semmoista, että se edellyttää savusukellusta, siellä on se alkupalo, niin se alkupalon sammutus, sehän voidaan sammuttaa työjohtoselvityksenä tai nopeammin alkusammutustiedustelun. Ja ministeriöohjeestahan tulee näitä suoria lainauksia, on ottanut tähän pari kappaletta, että tulee siis käyttää erilaisia tekniikoita, menetelmiä ja välineitä niin, että se sammutus olisi siis tehokkaampaa, turvallisempaa ja altistuminen vähenee. Ja nimenomaan se palokohteen jäähdyttäminen ulkoapäin tai sitten sammutuksen yhteydessä tehty sammutustuuletus parantaa olosuhteita rakennuksen sisällä. Ja tällä niin kuin tässä taktisesti tämä kohta sillä, että me aloitetaankin se toiminta heti nopeasti ulkoapäin, esimerkiksi tuossa myöhemmin esittelee sitä siirtymäsammutustekniikkaa, niin otetaan tämä, että tehdään se välitön sammutusisku ulkoapäin, jolloin me nimenomaan parannetaan olosuhteita sisällä, että siellä mahdolliset pelastettavat, niiden hengissä olosuhteet paranee sekä sitten savusukeltajille olosuhteet paranee, että se altistuminen vähenee myös sitä kautta. Mennään siihen sisäsammutustekniikkaan ja tosiaan tarkemmin, kun tästä otetaan tuosta äskeisestä nelikentästä tämä hyökkäävä sisältösammuttamisen taktiikka, niin tavoitteena on nimenomaan siinä pelastaa ja sitten sammuttaa se palo. Ja se täytyy olla mahdollista, ja tässä esimerkkinä siis hyvin toimii asuinkerrostalon asuinhuoneistopalo, ja käytännössä suurilta osin asuinkerrostalot on P1-luokan rakennuksia, jolloin savusukellus voidaan katsoa, että on niin sanotusti turvallista suorittaa kantavien rakenteiden palonkesto huomioiden. Ja alkuvaiheessa tosiaan se, mitä tuossa äsken tulikin, että tuo alkusammutustiedustelu ja pidemmälle sitten kehittynyt se palo edellyttää savusukellustaa. Mutta sitten jos tässä on syytä muistaa tämä, että vaikka tässä on näin, että kun täällä on tavoitteena toi pelastaa, että jos tavoitteena on ainoastaan sammuttaa, että meillä on tieto, että siellä ei ole ihmisiä sisällä, niin silloin tulee aina arvioida myös näitä, että onko sitten muuta kuin se sisäsammutustekniikka, että se savusukellusaika jäisi mahdollisimman vähäiseksi. Ja sisäsammutustekniikka siis koostuu näistä 6 jutusta, eli ensin tästä hyökkäysovelta on se tilan jäähdytys, sitten palokaasujen jäähdytys, niiden nimenomaan syttymisen estäminen, mahdollisten palavien pintojen sammutus, alkupalon sammutus, tuuletus, raivaus. Ja toimintahan käynnistyy siitä hyökkäysovelta, ja hyökkäysovella tässä on tämä hyökkäysoven hallinta. Tämä on semmoinen juttu, joka on ihan keskeinen asia palon saamiseksi hallintaan, koska tuon hyökkäysoven hallinnalla me estetään se palon ventilointi, eli me estetään savun purkautuminen, esimerkiksi porras käytävään, me estetään myös se, että se ei saa lisää palamisilmaa. Ja silloin kun kyseessä on tämmöinen niin sanottu sisäväliovi, on se sitten asuinhuoneiston ovi tai palo-osaston ovi, jolloin kun toimitaan oven molemmin puolin sisätiloissa, niin on syytä miettiä sitä savun kertymistä juurikin siihen sisätilaan ja sen estämistä, että millä me sitä pystytään tekemään, niin tässä on nyt otettu tämä koiranluukku juttu, eli ovi sahataan tuosta lukon alapuolta kahtia ja sitten lisäksi tässä on letkuviisteen tekeminen mallia Helsingin kaupungin pelastuslaitokselta, että otetaan tämä etukulma tästä pois, jolloin siitä pystytään kätevästi ovia käyttämään, johtamaan letku siitä tilaan sekä mahdollisesti niin sanotusti henkilö pystyy tästä sitten tarkastamaan tuonne sisälle päin myös lämpökameran avulla olosuhteet ja monestihan se on niin, että kuka ovella toimii, niin varsinkin vahvuudella 1+3 toimittaessa se on se ryhmän johtajan paloesimiehen tehtävä monesti tässä ovella ja sitten kun tilanne on siinä, että
huoneistossa tarvitaan korvausilmaa tuuletuksen tekemiselle, niin sitten tietenkin ovi avataan. Ja alkuvaiheessa, jos nyt tässä on sitten koiraluukku tai koko ovi, mitä käytetään, niin on olennaista ennen oven avaamista tarkastaa sitä oven lämpötilaa ja tietenkin tiedustella se kohde, miltä se olosuhteet siellä vaikuttaa. Ja onko sinne mahdollisesti muita aukkoja sinne palotilaan, koska tämän oven avaamisella me muodostetaan sitten yksi aukko ja se vaikuttaa nimenomaan näihin palon virtausolosuhteisiin. Ja alkuvaiheessa on syytä tarkastaa, täytyy olla valmiina reagoimaan, mutta pyrkii tarkastamaan samalla myös se avautuva tila, että mitä sieltä nähdään. Nähdäänkö kenties alkupalo pelastettavia huoneen muodosta jotain, minkälainen on se avautuvan tilan koko ja suhteuttaa sitten kaikkeen tähän tietoon perustuen se suihku, että onko se niin sanotusti, riittääkö siinä semmoinen pienpisarasammutus, että sykäyksittäin jäähdytetään sitä savupatjaa sinne ylös vai edellyttääkö se niin kuin jatkuvaa suihkua. Ja kenties jos me nähdään jo sieltä palokin, niin mikä ei estä sitä, että olisi syytä, että tässä niin kuin, että palot sammutetaan välittömästi, kun ne havaitaan. Ja sitten kun mennään sinne sisälle, niin pyritään laittaa se ovi mahdollisimman kiinni, jolloin se tehostaa sitä sisäsammutustekniikkaa sekä sitten vaikuttaa myös siihen palon niin sanotusti ventiloimiseen, eli niihin virtausolosuhteisiin siellä sisällä. Ja mä halusin ottaa tähän tämmöisen kaavion, mitä tällä hetkellä Suomen kirjallisuudesta ei löydy. Tämä on oikeastaan semmoinen, mikä itselläni pelastajakurssilla, muistan silloin kun opettajat Huttu ja Väisänen tätä mulle opetti ja minä opin tämän erittäin hyvin, kun puhutaan syttymisrajoista, niin tämmöisen kaavion avulla, mutta tämä on sitten jäänyt pois esimerkiksi palofysiikan kirjasta, että siihen se ei ole koskaan tullut, vaan siinä puhutaan syttymisrajoista palofysiikan kirjassa vähän toisesta näkökulmasta ja semmoisista enemmän niin kuin absoluuttisista rajoista ja tietyillä aineilla mitattuna niiden syttymisrajoista, mutta nyt minä puhun tässä ja esitän tätä sitten ainoastaan niin kuin palokaasujen syttymisrajoista ja haluan alleviivata että tämä on teoreettinen mallinnus ja tämä on aina yhden kyseisen tilanteen mukainen muuttuja. Että tämä ei ole mikään semmoinen absoluuttinen, että se on tietty lämpötila tai tietty prosentuaalinen pitoisuus, missä palokaasut käyttäytyy, että onko ne syttymisalueella vai ei. Mutta katsotaan eka vähän tästä silloin, kun on nimenomaan sisäsammutustekniikka kyseessä, ja siellä savun seassa savu sukelletaan, niin missä me oikeastaan, mitä se savu sisältää, minkälaisissa olosuhteissa me sukelletaan. Eli savussa olennaiset tekijät on nimenomaan nämä palokaasut, mitkä on niitä syttyviä kaasuja. Ja näitä syttyviä kaasuja syntyy siis nimenomaan pyrolyysin seurauksena sekä sitten epätäydellisen palamisen seurauksena, mikä on hyvin tyypillistä rakennuspaloissa, koska rakennuspalo monesti on hyvin happirajoitteinen, jolloin epätäydellistä palamista pääsee syntymään. Palokaasujen lisäksi savussa on hiukkasmaisia palamistuotteita ja pieniä pisaroita. Se ei ole täysin niin kuin palokaasuja. Lisäksi savu sisältää lämpöä, se sisältää kuumuutta. Ja nyt sitten tämä palokaasujen syttymisalue, eli tässä tapauksessa nyt tämmöisen vähän niin kuin parapelityyppisen kuvaajan tänne sisälle jäävä alue, eli syttymisalue, se on siis riippuvainen näiden palokaasujen lämpötilasta. Ja se, että mistä ne on muodostunut, eli mitä materiaaleja on palannut ja palaa ja pyrolysoituu. Onko ne orgaanisia, onko ne synteettisiä materiaaleja. Ja just siitä palamisolosuhteista, miten se happirajoitteisuus. Ja jos se palo pääsee purkaan savua, eli ventiloituu ja
saa palamisilmaa, niin se palamisolosuhteet on silloin paremmat ikään kuin sen palamisen kannalta, mutta sitten taas kun se estyy, niin palamisolosuhteet on heikommat, jolloin sinne muodostuu enemmän näitä palokaasuja. Tätä kun nyt katsotaan, niin siis ylempi syttymisraja on tämä, ja mitä kuumempia palokaasut on, sitä korkeammalle tämä niin kuin menee, eli sitä suuremmassa pitoisuudessa tämä syttymisalue laajenee. Ja toisinpäin, että kun täältä tullaan pienemmästä pitoisuudesta, niin sekin laskee, että siis ruotsalaisessa kirjallisuudessa on käytetty, että palokaasujen niin kuin syttymisalueen pitoisuusvaihteluväli olisi 50–95%, että sillä pitoisuudella palokaasut syttyy. Mutta tämä, että on merkittävä tieto, että noin 300 astetta tai vähän vähemmän, eli silloin kun palokaasut on kylmiä, ne ei syty. Eli silloin ne ei käytännössä, kylmät palokaasut ei syty. Tähänhän perustuu pienpisarasammutus, ja juurikin tilanne on monesti, että kun ollaan täällä ylemmän syttymisrajan yläpuolella, niin silloin palokaasut ovat siis ne on niin kuin, liian rikkaita. Ne on niin rikkaita, se pitoisuus on niin suuri, että siellä ei ole riittävästi palamisilmaa. Jos me johdetaan sinne tilaan ilmaa tekemättä mitään, niin silloinhan pitoisuus laskee, koska sinne tulee ilmaa mukaan. Ja silloin kun mennään tämän syttymisalueen sisäpuolelle, niin syttyy palaamaan. Ja riippuen lämpötilasta, jos ollaan lähempänä 600, niissä on riittävä energia itsessään, että ne syttyy itse palamaan. Sitten toisaalta taas täällä lähempänä 300 ne tarvii sen erillisen syttymislähteen, esimerkiksi se alkupalo, mistä sitten se syttyminen tapahtuu niin sanotusti viivästyneenä. Mutta meidän tarkoitus on siis jäähdyttää pienpisarasammutuksella se savupatja niin, että se jäähtyy, jolloin tullaan tänne syttymisalueen ulkopuolelle, sitten me tuuletetaan ja me ollaan koko ajan niin sanotusti hallinnassa tämä tilanne ja se ei pääse missään vaiheessa syttymisalueelle. Ja pienpisarasammutuksen tavoitteenahan on tässä sisäsammutustekniikassa nimenomaan se, että me jäähdytetään tämä savupatja niin, että me estetään näiden palokaasujen syttyminen. Toinen tekijä, mikä tässä tulee, että tavallaan tämä niin kuin laimentaa tätä patjaa sillä, että kun tämä pienpisarasammutus nimenomaan tässä sykäyksittäin, me muodostetaan vesihöyryä tuonne, niin se vesihöyry täyttää tätä tilaa, niin se laimentaa. Ja ideaalitilanteessahan se on niin, että se vesihöyryn tilavuus, kun se muodostaa sinne ylipainetta litrasta, vettähän tulee 1700 litraa vesihöyryä, 100-asteista vesihöyryä, niin sehän muodostaa herkästi ylipainetta, mutta mikäli se savu jäähtyy, niin se kutistuu silloin ja semmoinen ideaalitilanne olisi, että sinne ei synny ollenkaan ylipainetta, vaan se niin kuin vesihöyryn tilavuus sitten tavallaan niin kuin täyttää sen palokaasujen kutistumistilavuuden. Tässä keskeistä on niin kuin huomioida se tila, miten iso savuyhtänäinen savupatja ja miten paljon me käytetään sinne sitä vettä. Ei ole tähän mitään tiettyä kulmaa. Se kulma riippuu siitä tilasta. Mitä isompi tila, mitä korkeampi tilasta, kapeampi kulmasta, pitempijaksoiset suihkut. Ja sitten on huomioitavaa tämä, että jos siellä on avoimia aukkoja, niin kaikki vaikuttaa siihen tilanteen käyttäytymiseen ja vesihöyryn muodostumiseen ynnä muuta. Tehokkainta tämä siis on, kun on suljettu tila. Mutta väittäisin niin, että sisäsammutustekniikassa tämä yksi asia on saanut liikaa huomiota, tämä pienpisarasammutus, ja me kaikessa toiminnassa käytetäänkin suihkuputkea vähän niin kuin sykäyksittäin. Vaan sitten pitäisi myös huomioida sellaiset olosuhteet, että jos meillä on valtoimenaan kovia liekkipala
liekkipalotilanteita, eli tässä tilanteessa nyt sitten täällä yläosassa palaa. Ei sinne laiteta sykäyksittäistä pienpisaran sammutusta, vaan meidän tavoitehan on silloin sammuttaa se palo siellä katon rajassa. Ja siihen tarvitaan tämmöinen yhtenäinen kapea suihku on paras. Ja sillä penslataan ne kuumat pinnat. Mutta kuitenkin sillä lailla, että huomioidaan, että ei käytetä liian runsaasti vettä, jolloin sinne muodostuu valtavasti vesihöyryä. Ja se taas tietysti altistaa semmoisen löylyilmiön, että sitten sinne tulee kuuma ja mahdollinen palovamman riski myös savusukeltajille. Ja lisäksi, kun käytetään sitä vettä tänne kuumiin pintoihin niin, että se suihku osuu niihin, niin sillä myös se pyrolyysi lakkaa sitten siellä kuumilla pinnoilla ja sitä kautta niiden palokaasujen muodostuminen vähenee. Sitten se itse alkupalon sammutus, siinä käytetään siis tämmöistä maltillista vesivirtaa, joko suora suihku, kapea sumusuihku, hyvä. Suihkuputki, savutuuletus. Teille varmasti tuttu, muistettava korvausilma. Ja tämähän muodostaa alipaineen ja tällä ejektori-ilmiöllä. Tässäkään ei mitään, minä opettaisin niin, että ei ole mitään semmoista vakiokulmaa. Monesti on puhuttu, että 90-110 astetta suihkun leveys, mutta se on täysin riippuvainen suihkuputken sijainnista suhteessa aukon koosta. Tärkeintä on se, että tuodaan se suihkuputki riittävän sisälle niin, että saadaan se suihku suunnattua niin, että se lähes hipoo näitä aukon pieliä, jolloin tähän saadaan loistava ejektorivirtaus. Mutta huomioitavaa on tämä, että suihkuputki savutuuletus toimii myös lattiarajasta, se kapeammalla suihkulla kauempaa, jos on kuumat olosuhteet, niin suottaa olla siinä että se kaikki tuossa seisaltaan tehdessä näin, niin se kuuma savu menee savusukeltajien vierestä. Näin toimimalla savusukeltajien altistuminen varmasti vähenee. Ja tämä on yhtä lailla tehokas, kun suihku suunnataan oikein. Ja sitten tietysti hyvä jatkumo tälle on tämä alipaine tuuletus koneellisesti sähkökäyttöisellä, akkukäyttöisellä savutuulettimella. Sammutusraivaus, sen jälkeen kun kohde kuvattu, akkutyökalut, siinä myös nykyään hyvä työkalujärjestelmä on monenlaista puukkosahaa ja monenlaista niin kuin tuohon raivaukseen sopivaa välinettä. Sitten seuraava kysymys teille, eli sinne tulee taas viestikenttään toi linkki, josta pääsette vastaamaan kysymykseen, eli rakennuspalo, jossa avoin ikkuna-aukko, josta purkautuu kuumaa savua. Meillä on 3 vaihtoehtoa. Miten itse tekisit? Minkä kuvan mukaisen toiminnan valitset? Ja mieti myös sitä, että miksi valitset kyseisen kuvan mukaisen toiminnan. Jeeshän on vähän aikaa ollut noiden kuvien tuossa, niin ihmiset ehtii miettiä 16 vastausta tällä hetkellä. Ja kyllä tästä semmoinen niin vallitseva tilanne näyttää syntyvän. Pientä hajontaa kuitenkin. Joo. – 50 vastausta, odotellaan vielä pikkusen aikaa, niin ihmiset ehtii miettiä ja sitten näytän täältä tämän tilanteen. Yli 80 vastausta ja tuonne chattiinkin kuvaa 3. Nyt mennään varmasti yli 100 vastauksen tässä. Mäpä jaan täältä nyt tämän kuvan. Päästään seuraamaan live-tilannetta. Jes, pitäisi varmaan näkyä. Joo.
No niin, päivän Mielenki- enkkarimäärä vastaajia ainakin, että alkaa olla kohta Mahtavaa. 100 täynnä. Niin jo, hyvä juttu. Ja mielenkiintoista, että mitä nyt päivältä muistan, niin aika samansuuntainen taitaa olla tämäkin kuitenkin. Että... Kyllä. Joo, hyvä. Ja vastatkaa vaan vielä, siis kaikki saa vastata ilman muuta, että tähän ei ole olemassa oikeastaan oikeaa vastausta. Mäpäs jaan tuosta taas omaa näyttöä sitten. Ja tosta sitten jatketaan ja otan ton vielä taas tosta pois tänne. Noin. Okei. Ketä valitti kuvan 1, niin tässähän niin tosiaan suihkutetaan tältä, mistä tämä rakennuspalo, huonepalo imee ilmaa tästä niin sanotusti nollarajan alapuolelta kapealla suihkulla. Tässä on tavoitteena siis sammuttaa sisällä oleva huonepalo tai vähintäänkin rajoittaa sitä. Ja tässä niin kuin käytetään nyt sitä tätä kapeata suihkua. Ja täällä on hyvä kantava ja voima, vähäisempi toi ilman imuvaikutus. Ja sitten tämä toisaalta niin kuin hyvin jäähdyttää palavia pintoja ja tässä jonkun verran vettä myös höyrystyy. Ja suihku pidetään tässä yhtäjaksoisesti auki ja sitä liikutellaan sivusuunnassa. Ja sitten huomioitavia tämä, että siis tämä sammutuspari on sijoittunut tänne tuulen yläpuolelle. Sitten kuva 2. Tässä, ketä vastasi tämän, niin tavoitteenahan tässä on se, että estetään tämä purkautuva tulipalo nyt, nämä kuumat savut, että ne ei pääse leviämään tuonne yläpohjaan. Ja tässä suihkuna taas tämmöinen vähän leveämpi sumusuihku yhtäjaksoinen ja se liekehtivä savu, niin sen jäähdyttäminen ja siinä mahdollisesti myös vesihöyryykin, että se osittain siinä sitten mitä siitä pääsee sinne yläpohjaan noita kaasuja, niin ne on sitten varmasti siellä myös vesihöyryy mukana. Ja tätä jatketaan niin kauan, kunnes se riski niin kuin lakkaa, että sitä savua ei sinne kuumaa savua purkaudu. Ja tämä sitten niin kuin yhtenä huomiona, että tuossa sitten Ismo kun kertoo noista sammutustuuletustekniikoista, niin tämä niin kuin ylipaine sammutustuuletustekniikkaan liittyy keskeisesti tämä kyseinen toiminta. Sitten tämä kuva 3, joka nyt vei niin kuin voiton, mitä eniten valitsitte, niin tämän tavoitteena nyt on jäähdyttää paloa ja parantaa niitä olosuhteita sisällä, jolloin sitten mahdollisesti pelastettavat saa lisää aikaa siihen selviytymiseen. Savusukeltajien toiminta helpottuu, koska tätä paloa on niin sanotusti pehmennetty, sitä on jäähdytetty. Ja tämä nyt on se siirtymäsammutustekniikka ja sen ensimmäinen vaihe. Ja tässä siis on se tekniikka niin, että se ammutaan mahdollisimman pystysuorasti tuonne tiettyyn pisteeseen ja vähintään 10 sekuntia pidetään suihku auki ja sitä kautta annetaan sen suihkun pirskottua sitten sinne tilaan tällä tavalla, eli siellä vähän niin kuin sprinklersuuttimen tavoin kohdistuu. Ja tässä on keskeistä se, että tämä on nimenomaan ihan kapein suora suihku, mitä siitä suihkuputkesta saadaan, ei yhtään suihkukulmaa saa pistää leveämmälle asennolle, vaan täysin suorana. Sen itse olen havainnoinut sitä, kun on kokeiltu, että pikkasenkin levennetään sitä suihkukulmaa, niin tämä sprinkler-pirskottumisvaikutus ei ole lähellekään yhtä tehokas. Se pitää olla ihan suora suihku, mahdollisimman jyrkkä kulma, eli niin lähelle tätä seinäpintaa kuin mahdollisuuksien mukaan pääsee ja kohti jyrkässä kulmassa, jolloin tämä toimii tosi hyvin. Se edellyttää myös sen, että tämä sisäkattopinta on tiivis ja kova, että se pirskottuminen siitä tapahtuu. Jos on semmoinen huokonen materiaali, hiiltynyt tietyn tyyppinen huokonen kuitulevy, niin ei välttämättä onnistu enää, eli se tarvii kovan pinnan, mistä tämä lähtee toimimaan ja mahdollisimman tasaisen. Ja tässä juurikin tulee se, että tämä, kun on näin kapea suihku, niin tämä ei vie mukanaan yhtään palamisilmaa. Ja tosiaan tämä tulee siis tästä siirtymäsammutustekniikka, siis tulee tuosta englanninkielisestä termistä kuin Transitional Fire Attack. Ja ton kun laitatte esimerkiksi YouTubeen, niin saatte valtavasti erilaisia videoita Yhdysvalloista, missä tätä tekniikkaa erilaiset kouluttajat käy läpi videolla ja tämä on heillä ollut niin kuin pitkään käytössä ja tutkittu menetelmä.
että tämä on niin kuin heillä todellakin ollut jo, että tämä ei ole mikään uusi juttu siellä. Ja tämä tulee niin kuin siitä, eli tässä on niin kuin 2 vaihetta, eli siirrytään täältä ensimmäisestä vaiheesta, eli tehdään se ensi-isku rakennuksen ulkopuolelta, niin siirrytään sitten sisäsammutukseen sinne toiseen vaiheeseen. Ja tässä nyt sitten huomiona se, että siirtymäsammutustekniikkaa pääsee toteuttamaan, niin ei kannata niin kuin mennä rikkomaan sitä ikkunaa, vaan sitten kannattaa kyllä niin kuin käyttää muita menetelmiä, eli joko ulkoapäin pistosuihkuputkella sammuttaa sitä palavaa tilaa tai sitten siirtyä sisälle sisäsammutustekniikalla, mutta ei kannata antaa sitten sille happirajoitteiselle palolle sitä, että lähdetään vasiten sitä ikkunaa rikkomaan, vaan niissä tilanteissa, joissa ikkuna on jo rikki. Ja tästä sitten kolmas kysymys, eli tästä siirtymäsammutustekniikasta, ja sinne varmaan tulee taas linkki tuonne viestikenttään, eli että oliko tämä ennestään miten tuttu teille tämä siirtymäsammutustekniikka käsite, oletteko kuullut tästä aikaisemmin, kenties lukenut, kenties harjoitellut, kenties joku jo käyttänyt ihan tosi keikallakin, niin tästä tämä seuraava kysymys. Jes, ja vastauksia alkaa pikkuhiljaa kertymään. 20 vastausta on tullut. Ilokseni huomasin, että QR-koodiakin luettiin, koska tuli vastauksia jo ennen kuin pistin tuon linkin. Mutta se toimii sitten, se oli hyvä testi. Se on hyvä, joo. Mä itsekin ajattelin, kun tuossa kun se näkyy jo, ja silti kerron ton dian, että siitä varmaan nopeimmat kerkee jo ottaa sen ja käyttää ja vastata, niin hyvä. Kyllä, mäpä jaan täältä näytön, niin nähdään taas tilannetta. Noin. Joo. Siis yllättävää, miten niin kuin samansuuntaisia nämä on nyt verrattuna tuohon päivään nämä vastaukset. Kyllä. Siis todellakin. No nyt toki on taas todella hyvin. 100 meni, jos 100, mä en nähnyt, meni rikki äsken, mutta nyt on lähellä, 99. Kyllä, no niin, hienoa. Mahtavaa. Vastatkaa tähänkin vaan. Minä jatkan tässä sitten vielä esitystä. Vielä muutaman dia. Sitten päästään tauolle. Eli suihkuputki savutuuletuksessa tämmöinen pikku pohdinta, eli sehän on hirmu tehokas, yksinkertainen, nopea, toteuttaa ejektorivaikutuksella imetään ilmaa ja se muodostaa alipaineen ja se tosiaan työntää sitä savua siltä tilasta ulos. Näin. Mutta oletteko koskaan miettinyt, että se toimii valitettavasti myös toisinpäin? Eli jos me ollaankin ulkoapäin sammuttamassa, tämä pätee, mä haluan nostaa myös tämän, että ei välttämättä tarvitse olla niin kuin fyysisesti ulkona, vaan palokohteen ulkopuolella, vaikka palokohteen niin kuin, on toinen tila tässä, jossa ei pala, niin samalla lailla tämä toimii siis paloon päin. Ja silloin kun käytetään leveää suihkua, niin tosiaan tulee tämä efekti, että se imee ilmaa mukaansa, se työntää ilmaa. Sitten tämmöinen leveä sumusuihku, kun se tuodaan tänne kuumaan tilaan, siinä muodostuu valtavasti vesihöyryä, joka tekee valtavasti tänne plussaa, eli ylipainetta. Ja se työntää, jos täällä on pakokanavia, niin sanotusti pakoaukkoja, täällä muita avoimia aukkoja, ovia ynnä muita, niin tämä palo pakenee täällä edellä ja työntyy muihin tiloihin. Eli tästä nähdään nyt, että meillä on alkutilanne tässä huoneistossa semmoinen, että tosiaan meillä oli nyt ikkunasta purkautuva palo, ja tässä keittiössä palaa, siitä on levinnyt savua olohuoneeseen, makuuhuoneeseen, ja nyt kun me otetaan täällä oikeinpuolimaiskuvassa tämä leveä suihku käyttöön, no joo, näyttää hyvältä täällä keittiön puolella, mutta mitä se tekee näihin muihin tiloihin? Se levittää sen palon sinne, ja mikäli täällä ikkuna on auki, ovi auki tai menee rikki,
kaikki palo purkautuukin täältä nyt sit vastakkaista puolelta ulos, koska tämä kuuma niin kuin vesihöyry ja palamisilmaa annetaan sinne. Kaikki nämä virtaukset työntää sen tonne. Ja nyt sitten näissä tiloissa, jos siellä olikin ihmisiä, olosuhteet heikkenee, happipitoisuus pienenee, palokaasut, savu nimenomaan, niiden pitoisuus kasvaa ja kenties syntyy liekkipalo. Ja tässä tulee tämän siirtymäsammutustekniikan erinomaisuus nyt esiin, eli silloin kun me käytetään tätä suoraa suihkua, me nimenomaan tämä tila jäähdytetään, me ei muodosteta sinne vesihöyryä, tästä ei muodostu vesihöyry. Ja se ei ole tavoitekaan, vaan tavoite on sammuttaa. Ja se nimenomaan se pirskottua vaikutus, niin se menee siellä katon rajassa, missä on ne kuumimmat olosuhteet. Se tehokkaasti katkaisee sieltä sen liekkipalon ja palavat, siis nuo vesipiskot tippuu pitkin huonetta alkupalon päälle. Ja on tutkitusti todettu Yhdysvalloissa ja Suomessa pelastusopistolla, jossa Ismo ottaa ensi seuraavassa luennossa myös tähän sitten vielä tuo teille esille, eli on tutkittu, että näissä sivutiloissa happipitoisuus pysyykin hyvänä, tai hyvänä, mutta semmoisena, että hengissä olosuhteet säilyy, ja tämä ei levitä näitä palokaasuja näihin muihin tiloihin. No niin, ja Joel sieltä sitten parraa, että kuuluuko ja näkyykö esitys? Esitys näkyy ja ääni kuuluu ja kuvakin näkyy. Hyvä. Joo, Ismo Huttu Pelastusopistosta, terve kaikille, ja pelastustoiminta on se tiimi, josta tulen. Ja automaatti- ja manuaalisuihkuputken erot. Ja tässä ei ole paljon muutama dia, mutta ajateltiin Villen kanssa, että olisi hyvä kuitenkin käydä läpi nämä automaatti- ja manuaalisuihkuputkien erot, koska tuo kysely tuossakin varsinaisesti mitä oli, niin siellä osa ei tiedä, mikä putki on käytössä. Mutta tuossa on tavoitteet tähän näitä ymmärrätte manuaali- ja automaattisuihkuputken erot, koska niissä oikeasti on iso ero siinä toiminnassa. Voisi sanoa, että niissä on yhtä iso ero kuin ajettaisiin autolla, jossa on manuaalivaihteet ja sitten automaattivaihteet. Jos kaikki ymmärtää, että mikä ero niissä on, niin samanlainen ero on tuossa meidän putken käytössä. Ja sitten se ymmärrys siitä, että miten se automaattisuihkuputki toimii, niin toivottavasti tässä muutaman minuutin aikana selviää sitten. Kyselyn perusteella, mitä tuossa äsken oli kysely, niin 50% vastasi, että on automaattisuihkuputki käytössä, manuaalisuihkuputki 27% ja 19% noin. Ei osannut sanoa sitten, että mikä putki on käytössä. Lähdetäänpä asiaa eteenpäin, että no mihin tämä automaattisuihkuputken toiminta perustuu. Niin tämä automaattisuihkuputkihan pyrkii toimimaan siten, että kun se pumppupaine ei ole riittävä, että se tuottaa sen riittävän suihkupaineen. Ja miksi me tarvitaan se riittävä suihkupaine? Me tarvitaan se riittävä suihkupaine, niin kuin Ville tuossa kävi edessä tuossa sisäsammutustekniikassa on tutkittu, että siinä pitää olla riittävä vesivirta ja sitten riittävä suihkupaine. Vesivirta sen takia, että saadaan se palohallintaa, eli se kokonaisvesimäärä ei ratkaise siinä, vaan se, että mikä on se hetkellinen vesivirta, kun me tarvitaan sitä vettä. Eli me tarvitaan sitä vettä silloin, kun me avataan ne kahvat riittävästi. Toinen juttu on se, että me tarvitaan se riittävä suihkupaine, jotta se pisarakoko olisi siihen sisäsammutustekniikkaan hyvä, se 0,35 milliä, mikä on todistettu ja laskettu. En laittanut tähän niitä palovisikan kirjasta löytäviä diagrammeja, joihin perustuu niin tämä tieto, että minkälainen se vesivirta ja suihku pitäisi sitten olla tässä meidän sammutustekniikassa. Niin, tämä automaattiputki pyrkii niin toimimaan sille, että se pyrkii pienentämään sitä virtausta sen takia, että se suihkupaine on riittävä. Mutta jotakin siinä menetetään se vesivirta sitten. Mutta se suihkupaine on nyt, mitä se priorisoi siellä. Ja mihin tämä niin perustuu, että miten se voi, miksi vesivirta voi niin paljon vaikuttaa, niin tuossa on kaava tuossa vierestä,
vieressä, jos me katsotaan tätä kaavaa tässä vieressä tässä näin, niin tämä on tämä laskennallinen kaava, millä lasketaan sitten tämä, niin kuin tämä painehäviö. Ja jos me katsotaan tätä vesivirtaa täällä, tämä on tämä vesivirta, siinä pitäisi olla pallukka tuossa päällä, mutta siihen nyt ei ole sitä pallukkaa tullut, musta pallukka tuossa, missä tuo punainen täppä mulla on, niin tämä kuvaa sitä vesivirtaa, niin se vesivirta korotetaan toiseen potenssiin, joka muistaa peruskoulun matematiikkaa, niin mitä tarkoittaa, kun korotetaan toiseen potenssiin, niin silloin se luku kerrotaan itsellään ja silloinhan se niin tekee siihen, että lopputulos on valtavan paljon isompi, jos tämä niin muuttuu täällä, eli tämä vesivirta muuttuu. Eli senpä mukaan se, että kun vesivirta kaksinkertaistuu, niin painehäviö nelinkertaistuu. Eli jos tämä kaksinkertaistuu, niin tämä lopputulos nelinkertaistuu. Ja nyt kun me ajatellaan sitä asiaa toistepäin, kun tämä pienenee, niin tämä vastaavasti pienenee todella paljon. Ja se automaattiputki niin pelaa tämän vesivirran kustannuksella tässä. Manuaaliputkessa tämmöistä vastaavaa toimintaa ei ole. Niinhän siinä autossa vaihteet niin tulee automaattisesti ja manuaalilaatikolla täytyy sitten itse sotkea sillä kepillä. Tässä on muutamia mittauksia, mitä Pelastusopistolla on tehty. Niin, tämähän sitten vielä semmoinen juttu, että miksi sammutusautossa ei ole vesivirtamittaria, koska tämä vesivirta on aika ratkaiseva tässä näin. Ja toinen juttu se, että nyt kun te mietitte, että miten se oma suihkuputki siellä toimii, niin niitä havaintoja on tietysti hankala tehdä, kun ei ole näitä mittalaitteita. Eli se suihkupaine, se on arvotus meille aina, kun me ei tiedä, pumppupaine me tiedetään, mutta sitten me vaan niin omasta mielestämme ollaan sitä mieltä, että sillä on hyvä se suihkupaine. Toisaalta jos meillä on automaattiputki, niin sehän hoitaa sen meidän puolestamme. Mutta sitten tuo vesivirta on semmoinen, mitä me ei tiedetä, jos me ei mitata. Ja siihen on tietysti helpot laitteet olemassa sitä varten. Mutta jos me katsotaan, tässä on tämmöinen Pelastusopiston harjoituksissa, ihan tässä muutama viikko sitten opiskelijat teki tämmöisiä mittauksia, niin mä sieltä otin tämän taulukon. Tässä saattaa olla jonkun verran, kun mä laskin käsin, niin mittavirheitä. Johtuu siitä, että miten sitä mittaria aina katsoo, että onko se 9,5 ja onko tuolla 4,5 ja sitten se paineero sitten ei ihan laskennallisesti ihan niin kuin siihen satukkaan. Mutta jos me katsotaan esimerkiksi sitä automaattiputken toimintaa, niin mä piirrän tänne, otetaan tuosta tuommoinen toisen värinen kynä, niin täällä on tämä automaattiputken toiminta, tämä punainen täällä, niin täällä se automaattiputki pyrkii pitämään suihkupainetta tuossa niin määrätynlaisena. Se ei tietenkään ihan pysty sitä, se on se, mikä sillä putkella on se toimintaraja. Jokaisella putkella on, käykää katsomassa sieltä valmistajan sivulta, että millä alueella se toimii. Mutta täällä niin kuin näette, niin se pyrkii pitämään sitä suihkupainetta huolimatta siitä, että tällä pumppupaine on muuttunut aika paljonkin, 7 baarista 10 baaria. Miten tämä niin on mahdollista? Että pumppupaine täällä on muuttunut, mutta suihkupaine pysyy samana. Se johtuu siitä, että se automaattiputki on automaattisesti säätänyt tätä vesivirtaa. Ja nyt kun me muistellaan tuota edellistä diaa, mitä mä tuossa esitin, niin tällä vesivirralla on valtavan suuri merkitys siihen, minkälainen tulee painehäviö tämän pumpun ja suihkuputken välillä. Mitä suurempi on vesivirta, niin sen suurempi on painehäviö siinä välissä. Tuossa se on 1 baaria, niin kuin näette, ja tuolla se on 2 baaria, ja tuossa on 2,5 baaria. Tämä on aika linjassa tässä automaattiputkessa, mitä on käytetty. Sitten pitää vielä sanoa, että nyt kun on tehty mittauksia tällä opistolla, niin vanha automaattisuihkuputki, niin se saattaa vähän toimia eri tavalla kuin se uudempi, että nekin vaatii sitä huolta. No jos me katsotaan sitten manuaaliputkea tässä on tämmöinen Acronin turbojetti, perinteinen jenkkiputki, tämmöinen manuaaliputki, niin siellä on pumppupaine ollut 9 baaria, ja sitten suihkupaine on vain 5 baaria ollut kun mitattu. Mutta vesivirta on valtava iso, niin kuin näette tässä. No jos me halutaan sinne se 7 baarisen suihkupaine täältä, mikä olisi hyvä siinä sammutustekniikassa, että se pisarakoko olisi hyvä, niin sen käyttäjä pitäisi pistää pienempää pykälää päälle. Eli käsin säätää se vesivirta pienemmäksi, niin kuin tässä on sitten tehty.
Ja tässä on sitten päästy. Pumppupaine on edelleenkin se 9 baaria. Eli tuo automaattisuihkuputki pyrkii pitämään suihkupaineen optimaalisena säätämällä sitä vesivirtaa, niin kuin tässä meidän kuvassa tai tässä taulukossa on. Ja manuaalisuihkuputki ei pysty sitä pitämään, se pitää niin käyttäjä itsessään. Ja nyt jos katsotaan täällä esimerkiksi tätä manuaaliputkea, mikä tässä on täällä, niin tässä on esimerkiksi tämä säätömekanismi tässä näin. Tässä on tämän suihkuputken vaihteet. Jos joku pistää sen 475 ton, niin se niin ajaa kutosvaihteella sitten, ja kaikki tietää, miten käy, jos kaupunkialueella nytkytellään kutosvaihteella, niin kyllä siinä niin aina pienempää pitäisi pistää pykään. Eli tässä testissä esimerkiksi, niin se on aluksi ollut tuossa 475 tuolla, ja sitten on säädetty se 230 litraa tämä, ja on saatu sitten hyvä suihkupaine. Mutta automaattiputki tekee sen niin automaattisesti tämän jutun. Kannattaa tutustua siihen omaan automaattisuihkuputkeen, jos 50% teillä tuossa kyselyn mukaan, niin teillä on automaattiputki, niin se automaattiputkissa saattaa olla, niin kuin tässäkin mallissa, niin on tässä lisää tämmöisiä säätömahdollisuuksia. Nämä on niitä automatiikkaan liittyviä juttuja, voi sitä aluetta muuttaa, sitä millä alueella se toimii. Tai sitten taitaa olla tuossa tuommoinen ohitus, että se manuaali ohitetaan se automatiikka sitten jossakin tapauksessa. Halutaan saada sitä vesivirtaa sen suihkupaineen kustannuksella, niin semmoinenkin mahdollisuus missä on olemassa. Joissakin ei ole näitä mahdollisuuksia ollenkaan, joissakin on niin tämmöinen niin esimerkiksi tässä putkessa. Mutta kannattaa siihen omaan suihkuputkeen tutustua sitten, että miten se toimii. Mä voin katsoa tuosta videoa. Ja Joel voi sanoa sieltä, että kuuluuko tämä video ääni. Tällä videolla havainnollistet. Ääni kuuluu. No niin, eli tässä on, nyt näette ihan tämän saman, mitä mä tässä, niin tässä katsotaan tämä yhdessä läpi. Miten erilaiset suihkuputket eroavat toisistaan veden virtauksen ja paineen osalta sekä miten paine ja vesivirta vaikuttavat toisiinsa. Esimerkkitilanteessa on käytössä 42 mm letku, jonka pituus on 2 letkun mittaa eli yhteensä 40 metriä. Tässä mitataan, että miten vesivirta ja paine suihkuputkella vaikuttavat toisiinsa. Sammutusauton palopumpulla pumppupaine on 7 baaria. Vesivirta työletkussa on 390 litraa minuutissa. Suihkupaine on 5 baaria. Painehäviö sammutusauton pumpun ja suihkuputken välillä on siis 2 baaria. Manuaalisuihkuputken vesivirtaa voidaan säätää suihkuputken säätörenkaasta. Vesivirtaa pienentämällä suihkupaine kasvaa. Kun vesivirtaa pienennetään 330 litraan minuutissa, nousee suihkupaine 6 baariin. Kun vesivirtaa pienennetään edelleen 240 litraan. Tässä on olemassa tämmöisiä käteviä mittalaitteita. Tässä on vaan palikka, mikä laitetaan tuonne letkun ja suihkuputken väliin, ja sitten siinä on applikaatio, tuossa on kännykkä sitten, mihin tulee tuo vesivirta ja 329 litraa läpivirtaa vettä nyt tuosta. Se niin kertoo sen vesivirran, että hyvin yksinkertaisia laitteita, millä voi niin sitä vesivirtaa ja sen mukaan sitten harjoitella ja miettiä, miten se oma suihkuputki toimii. Minuutissa nousee suihkupaine 7 baariin. Suihkupaine pyritään aina ensisijaisesti saamaan riittäväksi nostamalla pumppupainetta. Tarvittaessa suihkupainetta voidaan nostaa säätämällä vesivirtaa pienemmäksi suihkuputken säätörenkaasta. Ensimmäisessä tapauksessa sammutusauton palopumpulla pumppupaine on 7 baaria. Vesivirta työletkussa on 150 litraa minuutissa, kun käytössä on automaattisuihkuputki. Suihkupaine on lähes 7 baaria, jolloin painehäviö sammutusauton pumpun ja suihkuputken välillä on alle puoli baaria.
Automaattisuihkuputki pyrkii pitämään riittävän suihkupaineen säätämällä vesivirtaa automaattisesti pienemmäksi. Toisessa tapauksessa sammutusauton palopumpulla pumppupaine on 9 baaria. Vesivirta työletkussa on tällöin 230 litraa minuutissa. Suihkupaine on noin 8 baaria, jolloin painehäviö sammutusauton pumpun ja suihkuputken välillä on 1 baari. Automaattisuihkuputki pyrkii pitämään suihkupaineen optimaalisena, jolloin suihkun muoto ja kantama säilyvät. Sen sijaan vesivirta vaihtelee riippuen pumppupaineesta ja selvitysten aiheuttamasta letkukitkasta. Manuaalisuihkuputkessa paineiskut ovat hyvin suuria. Suihkupaineen ollessa 7 baaria, nopea suihkuputken sulkeminen aiheuttaa jopa 15 baarin paineiskun. Paineiskut altistavat letkut rikkoutumiselle. Paloletkut koestetaan huoltojen yhteydessä 15 baarin paineella. Automaattisuihkuputkea käytettäessä paineisku ei ole niin suuri kuin manuaaliputkessa. Pistoolisuihkuputkea käytettäessä paineiskut ovat myös kohtuullisen suuria, yli 10 baaria. Suihkuputken suljinta kannattaa käyttää maltillisesti myös sisäsammutustekniikassa, jotta paineiskut eivät rikkoisi letkuja. Joo, me päätetään se video siihen. Sehän löytyy sieltä Rakennuspalon sammutustekniikan julkaisustahan löytyy kaikki nämä asiat, että sieltä nämä on poimittu. Sitten pumppupaine. Kannattaako laskea nyrkkisäännöllä enää pumppupainetta, jos on käytössä automaattisuihkuputki? Tätä on kysytty. Jos me lasketaan vaikka nyrkkisäännöllä vaikka pumppupaine, niin jos meillä on automaattisuihkuputki, niin automaattisuihkuputkihan hoitaa aina sitten sen sopivan suihkupaineen joka tapauksessa. Mutta jos me laitetaan liian maltillisia pumppupaineita sitten, eli sitä nyrkkisääntöä kannattaa käyttää ja mieluummin laittaa sinne vähän reilummista painetta, mutta pitää joku raja olla tietysti siinä paineessa, koska niin kuin näette, ne paineiskut aiheuttaa sitten letkurikkoja ja altistaa muutenkin kaluston sitten tiukille tuossa pienpisarasammutustekniikassa. Niin, jos me pannaan liian maltilliset pumppupaineet, niin tuossa niin kuin nähtiin tuossa videollakin jo, niin siinä taisi olla 150 litraa siinä ensimmäisessä testissä sillä automaattiputkessa se virtaus, se on kyllä aika vähän. No nousuhäviö vaikuttaa myös vesivirtaan, vaikka pumppupaine olisi hyvä. Ja tässä on tuolla Pohjois-Savon pelastuslaitoksen porukoiden kanssa tehtiin testi tuolla. Antti Korhosen työvuoro oli siellä ja käytiin mittaamassa tuolla rautatieasemalla korkeampi rakennus, siinä oli 51 metriä korkeutta oli sinne ja katsottiin, että jos sinne tehdään selvitys nousujohdolla, niin mitä se vesivirta on sillä suihkuputkella ja niin kuin nähdään, niin aika vähän pieni vesivirta sinne saatiin. Suihkupaine toimii kuitenkin, kun automaattiputki sen hoitaa, mutta vesivirta on pieni vastaavasti samalla kalustolla sitten siinä maanpinnan tasossa niin 400 litraa minuutissa. Eli sillä on vaikutusta siihen. No sitten tämmöinen, että kannattaako rakennuspalossa käyttää metsäpalossa käytettävää 25 millistä työjohtoa. Tätä on kysytty jonkun verran meiltä, koska tuolla metsäpalohommissa, varsinkin tuolla Etelä-Euroopassa, missä meidän porukat on käynyt, niin ne on tutustunut näihin pienimpiin letkuihin ja todenneet, että ne on tosi kevyitä käsitellä ja voisiko sitä käyttää rakennuspalossa. No ei voi. Tuossa jos katsotaan esimerkiksi 25 millin letku, vaan 20 metrin pätkä, niin jos pumppupaine on 7 baaria, niin suihkupaine on vain 1 baari ja vettäkin menee noin vähän, eli 6 baaria niin per letku on niin painehäviö ja kaikki ymmärtää, että jos sinne pistetään enemmän noita letkuja peräkkäin, niin homma ei toimi. No mitä suihkuputkia kannattaa käyttää metsäpaloissa? Kannattaisiko käyttää manuaali- vai automaattisuihkuputkea?
No siellä kannattaisi käyttää ihan metsäpalosuihkuputkea, eli vesivirrat saadaan maltilliseksi, semmoinen 80 litraa minuutissa metsäpalossa ei tarvitse rakennuspalon virtauksia eikä suihkupaineita. Itse asiassa siellä se isompi pisarakoko, joka tulee nimenomaan siitä, että suihkupaine ei ole sitä 7-8 baaria, niin se on jopa parempi. Sehän on todistettu, että silloin kun tehdään suoraan sammutusta, niin se isompi pisarakoko on parempi. Eli siinä mielessä suihkuputket metsäpaloihin niin kannattaa hankkia erikseen eikä käyttää niitä rakennuspalon tehtyjä putkia. No sitten oikeastaan viimeinen video tuossa, niin tehtiin tuossa mittauksia, tai me tehdään aina tässä meidän harjoituksissa me rutiininomaisia mittauksia, ja niin meillä oli tuommoinen teollisuushallin sammutusharjoitus, ja sitten siellä oli tuommoinen innokas tuntiopettaja, joka kuvasi videolle tätä juttua, ja katsotaan tätä videoa näin, kerron näin. Eli käytettiin maavesitykkiä, suihkupaine hyvä 7 baaria, suihku kantava 52 metriä, kaikki näyttää hyvältä. Nyt mennään katsomaan tuo vesivirtaama tuolta noin. Nyt mennään katsomaan vesivirtamittaria. Vai 670 litraa vettä ja vesitykki käytössä, niin se on aivan liian vähän. Eli mistä johtui toinen? Johtui siitä, että pumpulla oli maltilliset paineet. Siellä oli 8 baaria painetta sillä pumpulla. Automaattiputki järjesti jutun niin, että se kuristi sitä virtausta niin, että sillä meni vain se 670 litraa vettä, joka on todella vähän. Ja silmällä ei oikein pysty havaitsemaan sitä tykin vesimäärää. Se on tosi vaikea katsoa. Nyt pumppupaine, sitä lisättiin 10 baaria. 10 baaria painetta lähtee koneelta ja nyt vesivirtaamaan. – 1160 litraa vettä menee nyt. Eli se automaatti vielä kuristaa sitä, mutta nyt on niin tykille semmoiset paremmat lähtökohdat lähteä niin sammuttaa sitä. Heti paljon parempi. Muuttuu jonkun 1400 välillä. Ja sitten siinä on automaattiputkessa on mahdollisuus ohittaa. Se automatiikka tässä mallissa siellä kärjessä on semmoinen mistä pyöräytetään punainen ja sininen päälle sieltä, siellä näkyy punaista ja sinistä sitten, eli se on flow pressure on siellä sitten tämmöinen, niin semmoinen punainen alue, niin se kun laitetaan sieltä, pyöräytetään sitä kädestä semmoinen valitsi, niin silloin me ohitetaan ja silloin saatiin 1800 litraa minuutissa vettä sieltä. Eli mikä oppi tässä nyt on se, että jos me käytetään maltillisia pumppupaineita varsinkin vesitykillä, niin se vesivirta sitten ei ole sitä, mitä pitäisi olla. Tässä oli oikeastaan suihkuputkesta nyt sitten luento ja kysymyksiä saa tulla sitten sen jälkeen, kun otetaan seuraava setti. Ja se oli meillä tämä sammutussuunnitelma. Pistän täältä. Seuraava jako päälle tuolta. Ja joo, varmaankin kuuluu ja näkyy ihan hyvin. Joo, kaikki toimii. Joo, eli sammutustuuletus sitten, eli toi oli tuossa tuommoinen vähän spesiaali juttu, tuo suihkuputki lisättiin se tänne näin, kun ajateltiin, että se on tärkeä juttu, mutta sitten mennään tämä varsinainen sammutustekniikka, ja näissähän käytetään sitten näitä suihkuputkia, automaattiputkeja tai sitten manuaaliputkeja, ja te osaatte sitten käyttää näitä. Tavoitteet on tässä näin tälle luennolle, mitä tänään tässä on vielä meillä tästä sammutustuuletuksessa, niin osattu perustella, milloin ja missä sammutustuuletusta yli- ja alipaineella voi yleensä tehdä. Ja miksi se on tehokas, miten se tehdään, no tähän ei hirveän paljon käytetä aikaa, katsotaan vain video, että miten se toimii, mutta tätä pitäisi niin harjoitella sitten, että miten se homma toimii. Ja taas sanon sitten, että käykää katsoa tämä julkaisu tämän näin, niin sieltä netistä, niin siinä se on kerrottu, miten homma näissä hoidetaan.
Ja sitten että osaatte selittää, miten tämä sammutustuuletustekniikka voi yhdistää esimerkiksi siihen siirtymäsammutustekniikkaan, mistä Ville äsken puhui. No Leo Pesonen 1946, niin hänellähän on tämmöinen julkaisu kuin Suuntapainituuletus palokuntien ilma-aseen. Kirjan nimi on tämä ja kaveri on jo tuohon aikaan tätä suuntapainituuletusta viljellyt. Eli tämä on helsinkiläinen palopäällikkö tämä Pesonen ja hänellä on paljon kirjallisuutta, mutta tässä on yksi tuotos nimenomaan tästä ylipainituuletuksesta. Ylipainituuletus, sitä on 50-luvulla Yhdysvalloissa kehitetty ja tehty testejä ja noin 1980-luvulla sitten se niin vakiinnutti asemansa siellä Yhdysvalloissa ja se riippuu vähän sitä osavaltiosta, että mistä on kyse, niin jossakin se on niin ihan tämmöinen, oli jo silloin aikoinaan semmoinen, mitä käytettiin tosi paljon ja se on vakiinnuttanut sen oman toimintansa siellä, että siellä tätä tuuletusmallia käytetään näin. No meillä Suomessa ei ole tämä vakiintunut tämä niin Yhdysvalloissa tämä toimintamalli. Pois lukien siellä on Helsingin kaupungin pelastuslaitos, niin he ovat ottanut tämmöisen mallin kerrostalohuoneistopalon, tämmöisen HYP-toimintamallin ja 2009 vuonna siellä on tuo Vesa Hyvösen opinnäytetyö ja sitten Myllypurossa sitten pelastuslaitos teki noita testejä ja sen jälkeen ne otti tuon toimintamallin käyttöön. Mutta tästä toimintamallista tulee teille sitten parempi luento vielä. Tuolla Petri Strandberg ja Markko Koukio sitten kertoo paremmin, miten tuo homma heillä toimii ja mikä se toimintaperiaate on. Mutta siinä periaatteessa se on tätä sammutustuuletusta ylipaineella. Se on sovellettu malli kerrostalohuoneistopalossa. No sitten puhutaan tämmöistä alipainituuletuksesta, niin alipainituuletuksessa on vastaavat hyödyt, mutta sitten ei näitä haittoja, mitä sitten tässä ylipainituuletuksessa on, mitä sitten kohta käydään tuossa läpi. Alipainesammutustuuletuksen ongelmana on se, miten tuommoinen tuuletin sitten saadaan niin siihen poistoaukolle. Ja 90-luvulla oli tämmöisiä erilaisia viritelmiä, oli tämmöiset tuulettimille tehtyjä erillisiä telineitä, oli jopa semmoisia jota ripustettiin niin ikkunan pieleen, vähän niin semmoisia niin leuvonvetotankosysteemejä, mitkä sitten niin kiilattiin siihen ikkuna-aukkoon ja sitten ripustettiin koukuilla sitten noita savutuulettimia sinne, mutta kaikki ymmärtää, että kuumat savut poistuu, sieltä voi satoja asteita olla lämpötila, niin ne ei sitten kestänyt kovinkaan pitkään sitten ne tuulettimet. Ja ongelma on sitten se, miten se tuuletin sitten niin asennetaan siihen sen tilanteen aikana. Saadaan vietyä sinne poistoaukoon. No sitten tuli 2010-luvulla Jenkeissä tuli käyttöön nämä tämmöiset alipainisuihkuputket, tämmöiset hydrovent-putket, ja näistä on sitten tämmöinen suomalainenkin versio olemassa, mitä on paljon nyt käytetty viime aikoina, ja tästä sitten puhutaan myöhemmin sitten, miten se toimii. No, meillä on tuo ministeriön ohje, sehän on tullut syyskuussa voimaan viime vuonna, ohje pelastustoiminnan sukellus- ja pintapelastustoiminta, niin siellähän sanotaan seuraavaa. Palon sammutustaktiikaksi tulee valita sammutus- ja pelastustilanteeseen soveltunut toimintamalli. Ja mitä ne taktiikat on, niin tuoltahan löytyy nämä taktiset mallit, nämä nelikenttämallia. Pasi Palolomahan piti tästä hyvän luennon, että se löytyy sieltä nauhoitettuna, että katsokaa se. Siitä ei sen enempää. Ja sammutustoiminnassa, niin ministeriön ohjeesta tulee nämä kaikki, mitä tässä nyt luettelen seuraavaksi. Sammutustoiminnassa tulee käyttää erilaisia sammutustekniikoita ja menetelmiä, jotta se sammuttaminen olisi turvallisempaa ja tehokkaampaa. Eli se savusukeltaminen ja hyökkäävä sisältä sammuttaminen pelkästään sillä sisäsammutustekniikalla, niin kannattaa miettiä, onko se turvallinen ja tehokkain systeemi. Esimerkiksi palokohteen jäähdyttäminen ulkoapäin jollakin menetelmällä, vaikka sillä siirtymäsammutustekniikalla, tai sitten sammutuksen yhteydessä tehdyllä sammutustuuletuksella, niin sillä voidaan parantaa olosuhteita rakennuksen sisällä ja sitten parantaa sitä työturvallisuutta, sammuttajien työturvallisuutta sen sisällä.
Eli näin sanoo ministeriön ohje. No sitten mennään varsinaisesti näihin sammutustuuletukseen sitten, että mitä se niin sitten on. No, sammutustuuletus on yksi sammutustekniikka rakennuspalon sammuttamisessa ja sen voi niin kuin valikoida sieltä sitten työkalupakkiin ja reenata sitten tätä sammutustekniikkaa. Mutta mihin tämä niin perustuu, niin on se, että huonepalossa se merkittävä osa lämmöstähän on sillä savussa näin. Ja tällä sammutustuuletuksella on aikaisemmin ollut monta nimiä, on ylipainetuuletus, suuntapainetuuletus, palotuuletus, mutta nyt on otettu käyttöön tämmöinen termi kuin sammutustuuletus, mutta ne kaikki niin kuin tarkoittaa samaa asiaa, mutta tällä hetkellä käytetään tämmöistä termiä kuin sammutustuuletus. Se tulee siitä, että se rakennuspalon sammutusjulkaisuun nyt sitten tämmöinen päätettiin yhdistää tämmöinen termi. Aikaisemmin on puhuttu vähän eri termeillä, mutta asia on ihan sama. Eli sammutustuuletuksella palotilasta poistetaan yli- tai alipaineella kuumaa savua. Ja kun me poistetaan sitä kuumaa savua, niin me saadaan niin merkittävästi laskettua sitä lämpötilaa. Eli tässä on tämmöinen esimerkki, että jos se savun lämpötila on vaikka 800 astetta siellä, ja me pelkällä tuuletuksella saadaan poistettua sieltä niin lämpötilaa 400 astetta ilman, että me on vettä käytetty yhtään, niin onhan se niin todella niin hyödyllistä sitten sen palon sammuttamisen kannalta. Tehtiinpä se millä tekniikalla tahansa sillä yli- tai alipaineella, riippumatta siitä. Ja samalla sitten kun se lämmön latautuminen sen rakenteeseen, eli sitä pyrolysoituminen lakkaa, niin sillä on myös sitten tämmöisiä välillisiä vaikutuksia, sammutusvaikutuksia hyviä. Eli kaikkea sitä palossa syntynyttä lämpöä ei tarvitse sitten sinne sammutusveteen. Ja nyt jos ajatellaan taktisessa mielessä, mitä tämä niin on, niin tässä taktisessa niin se on hyökkäävä sisältösammuttamisen taktiikka. Eli siihen liittyy tähän sammutustuuletukseen se, että me tuuletetaan ja samalla tehdään se hyökkäys sinne sisälle. Eli siihen kuuluu se aktiivinen sammuttaminen sisältöpäin. Myöhemmin katsotaan tuossa, kun on ST-putkea käytetään, niin siinä on mahdollisuus sitten tehdä myös ulkoapäin sitä sammuttamista. Ja toi Keijo Kangastie on, sillä on hyviä videoita, niin hän on perehtynyt ja kokeillut aika paljon. Niin seuraavassa luennossa sitten tuolla huhtikuun puolella meillä on sitten siitä myöskin asiaa ja Keijo tulee kertomaan ja näyttämään myös muutaman jutun siellä, mitä he ovat kokeilleet sitten. Mutta tässä tilanteessa, kun me mietitään, niin tässä niin tämä on tämä hyökkäävä sisältösammuttamisen taktiikka. Siinä on vaihtoehto sitten, jos me käytetään muita sammutusmenetelmiä kuin sitten sisäsammutusta mukana siellä, niin se voi olla myös ulkoapäin sammuttamista. Sammutustuuletus ylipaineilla. Ville kertoikin oikeastaan näitä samoja asioita, että kun meillä on tuommoinen happirajoitteinen palo ja meillä on tuommoinen liian rikas seos, eli se on tällä liian rikkaalla seoksella, niin se voi siirtyä tänne syttymysvälille, kun me ylipainesammutustuuletusta tehdään. Ja siinä kun se tulee sinne syttymisalueelle, niin siinä on mahdollisuus, että ne palokaasut syttyy palaamaan. Ja sitten jos se savut on jo siellä syttymisalueella ja me painetaan sinne lisää ilmaa, niin tietysti me saadaan sitten voimakkaampi palo aikaiseksi, mutta sitä varsinaisesti ei tule tämmöistä leimahdusta tai pistoliekkiä siellä. Joka tapauksessa palo voimistuu. Eli tämmöiset on ne asiat, mitkä siellä niin vaikuttaa sitten mahdollisesti siihen tilanteeseen. Sitten sen takia siinä pitäisi se aktiivinen sammuttaminen olla mukana. Ja sitten puhutaan poistoaukosta. Täällä on tämmöinen kuvaaja, joka kertoo siitä, että minkälainen poistoaukko suhteessa sitten sisääntuloaukkoon, niin se koko olisi. Ja mieluummin, jos ajatellaan, että ne on samankokoisia, niin syötysuhde on tuommoinen 0,7 ja sitten kun se on 2 kertaa on isompi toi poistoaukko, niin sit se olisi niin optimaalinen. Sen jälkeen sillä ei ole se ei parane juurikaan siitä. Päinvastoin saattaa tulla tämmöistä tuuliherkkyyttä siihen, jos on kovin iso. Se on sanottu tuossa. Ylipainesammutustuuletuksessa tulee käyttää riittävän tehokasta savutuuletinta, jotta se virta saadaan sinne aikaiseksi. Ja
ja se myös tietysti siinä tuulettimen sijoittumisella on myös sitten merkitystä siinä. Sehän pitää olla silleen laittaa sinne, että me saadaan sinne palotilaan riittävän tehokas virtaus, muutenhan tämä ei toimi. Varsinkin jos sillä vähän tuulta käy siellä rakennuksen ulkopuolelle ja se on meille epäedullinen, niin homma ei välttämättä onnistu. Ja jos se homma ei onnistu, niin meillähän opetetaan niin, että ensimmäiseksi katsotaan, että onnistuuko se virtaus. Jos se virtaus ei onnistu, niin sitten pitää lopettaa se sammutustekniikka tälle ja siirtyä sitten puhtaasti siihen sisäsammutustekniikkaan. Joo, sitten muistan, kun tämä 90-luvulla tuli Suomeen tämä ylipaine, eli PPV, eli ylipainesammutustekniikka tuli, mikä on sama kuin sammutustuuletus ylipaineella, puhutaan termeistä, niin se tuli 90-luvulla tänne, niin siellä oli koulukuntia, jotka oli ehdottomasti, että tämä on hyvä juttu, ja sitten toiset oli, että tämä on huono juttu, ja varsinkin näiden seurausvahinkojen vuoksi oli yksi juttu, minkä takia vältettiin ehkä tätä sammutustekniikkaa, ja vältettiinkin juuri sen takia aika paljonkin, koska rakenteisiin menee sitten ja tuo savu, ja se aiheuttaa siellä sitten jälkivahinkoja sitten. Eikä me tiedetä oikeastaan siellä rakennuksen sisällä ihan varma, että minne ne tuulettuu, ne palokaasut sieltä ja savut, vaikka osa niistä tulisikin poistoaukosta. Me ei ihan tarkkaan niin tiedetä, niin se on niin tämä ylipainesammutustekniikan tämmöinen ongelma. No, mihin kohteisiin ylipainesammutus sopii yleensä P1 ja P2-luokan rakennuksiin? Tämmöisiä, missä on palamattomia pintoja, kerrostalohuoneistopalot. Sitten Svensson omassa julkaisussa on ilmoittanut näin, että sopii hyvin, mutta tästä on erilaisia mielipiteitä, sopiko ei, mutta tuossa hänen julkaisun mukaan sitten ja jotkut ovat käyttäneet näitä P3-luokan rakennuksissa, mutta kuitenkin sillä lailla, että pinta-alalta on noin 100-200 neliöä ja huonekorkeus ei sitten ole kovin korkea, niin niissä toimii, mutta varauksella kannattaa miettiä sitten, että voiko P3-luokan rakennuksista käyttää. Harjoitustalossa niitä on helppo siellä käyttää, kun ei ole tietysti sitä vaaraa, että se palo leviää, mutta siinä oikeassa tilanteessa niin käyttö on harkittava. Ei sovi tuommoisten monimuotoisten suurien tilojen menetelmäksi ja ei sovi purueristeisiin rakennuksiin ja sitten jos se rakennus on edennyt pitkälle ja on niissä rakenteissa, niin ei kannata sitten ylipainesammutustuuletusta siihen sitten väkisellä laittaa. Siinä on niin periaatteellinen kuva tästä ylipainesammutustuuletuksesta. Ja jos tässä ajatellaan näin tätä toimintaa, tämä nyt on P3-luokan rakennuksen tämä kuva, mutta tämä on Kuikan tekemä piirustus hänen omasta opinnäytetyöstään. Ja tässä on hyvä periaatekuva tässä näin, että siinä on savutuuletin ja tehdään aktiivinen hyökkäys sinne sisälle. Ja lisäksi tuolla poistoaukolla, niin siellä ainakin siinä alkuvaiheessa on syytä olla ja suojata sitä, ettei mene tuonne yläpohjaan purkaanut liekit ja palo leviää sinne sitten siinä alkuvaiheessa. Voi tulla sieltä todella kuumaa. Tuossa on video, ei katsota sitä videota, te löydätte sen sieltä opiston julkaisusta. Se on ihan sama video siellä. Kerrotaan, miten ylipainesammutustuuletustekniikka tapahtuu. Siinä on semmoisia teknisiä juttuja esimerkiksi, tai sanotaan näitä, että ylipainesammutustuuletustekniikka niin on sille, että tämän ryhmän pitää toimia hyvin yhteen ja tämän ryhmän johtajan pitää olla tässä niin kartalla, että mitä tapahtuu, koska tässä ajoitus on tärkeä siinä, että missä vaiheessa avataan poistoaukkoja ja oviaukkoja tuuletinpanan päälle. Että huonoin vaihtoehto on siinä, että poistoaukko on kiinni ja täällä avataan ovi ja pistetään tuuletin päälle. Kaikki tietää, että mitä silloin tapahtuu. Me työnnetään sinne raikasta ilmaa sinne ja nyt jos siellä on syttyvä seos tai seos, joka ei ole vielä syttymisvälillä, niin ainakin me saadaan se syttymisvälille tällä.
Eli siinä se ajoitus on hyvin tärkeä tässä näin. Ja tässä sitten kun tänne lähdetään tekemään tätä, niin tässä ainakin noissa amerikkalaisissa julkaisuissa on kerrottu se turvallisuusohje siinä, että 15 sekunnin sisällä siitä, kun aloitetaan, niin pitäisi mennä sisälle, mutta pitäisi pitää tämmöinen viive. Eli se pitäisi ensin katsoa, että onnistuuko tuuletus, onko väliovi kiinni, tapahtuuko pistoliekkiä. Eli pitää mennä sisälle, mutta pitää mennä viiveellä. Tämmöinen oppi siinä on. Eli ovi auki, niin ei suoraan rynnätä sinne, vaan katsotaan se tilanne, mikä siellä on ja tapahtuuko tuuletusta. Jos ei tapahdu, niin sitten tuuletin kiinni ja siirrytään sisään sammutustekniikkaan. Mutta siihen ei kauaksi pidä jää kuitenkaan siihen ovelle sitten ihmettä. Sitten mennään tähän sammutustuuletus alipaineella ja tässä on idea se, että imetään alipaineella sen poistoaukon kautta savut pois. Tuossa on kuva esimerkiksi pelastusopiston harjoituksista, missä tapahtuu näin. Eli tässä alipaineen sammutustekniikassa, niin tässä on samat hyödyt kuin tuossa ylipaineen sammutustuuletuksessa, mutta sitten näitä riskejä on todella paljon vähempi. Ja alipainetuuletuksessa poistoaukolle asennetaan tuuletusputki tai savutuuleti, ja mehän äsken todettiin, että se savutuuleti on aika huono siinä. Ja tämä tuuletusputki, kun on tullut sillä 2010 vuonna lähtenyt liikkeelle sieltä, ja nyt täällä Suomessakin on kovasti käytössä, niin tämä alipainetuuletus on tullut nyt, ja se on kyllä aika hyvä. No, tämä tuuletusputki, mikä laitetaan siihen ikkunalle ja tuuletetaan, niin tämän alkuperäinen idea on se, että se tuulettaa sitä tilaa ja tekee sen saman vaikutuksen kuin siinä ylipaine sammutustuuletuksessa, mutta kun tässä tuuletusputkessa on tämmöinen sammutus- ja suojasumu, joka menee sinne sisälle, niin se myös kykenee sammuttamaan sen palohuoneen välittömästi siinä. Jos se palaa siinä huoneessa, niin se kyllä pystyy sen sammuttamaan, mutta jos se palo on lähtenyt sieltä rakennuksen muista osista liikkeelle ja se palaa toi tila, niin se ei kyllä se vesisumu yllä sinne asti, että tarvii jonkun muun sammutuksen ehdottomasti siihen niin kuin mukaan. Että sitä ei voi niin kuin tehdä niin, että nostaa sen tuulettimen siihen ja harjoituksissa se voi onnistua, mutta tilanteessa, jossa me ihan tarkkaan tiedetään, että miten se rakennus palaa, niin en suosittele tämmöistä, että jätetään se tuuletusputki siihen paikalle ja ajatellaan, että kun sen nimi on sammutustuuletusputki, niin se hoitaa sen homman. Ei, tällä hetkellä pelastusopistolla opetetaan, että siinä on se aktiivinen sammuttaminen kuuluu mukaan, eli mennään sisälle sammuttamaan, tai sitten ulkopuolelta sitten erilaisilla menetelmillä, mutta katsotaan myöhemmin. Vettähän menee kovasti siinä, kun tuuletusputki puhaltaa 360 litraa vettä ulospäin ja 160 litraa, tai 130 litraa sinne sisällepäin, niin siinähän menee noin 500 litraa vettä minuutissa. Ja meidän harjoituksissa melkein jokaisessa käy niin, jos ei erikseen opiskelijoille sano sitä, niin ne innokkaasti laittaa tuon putken siihen paikalle ja sitten ne tekee niitä muita selvityksiä juttuja siinä ja sitten siinä on mennyt 2-3 minuuttia ja sitten konemies ilmoittaa, että viimeinen valo palaa. Siinäpä se sitten homma jää ja pysähtyy, jos lisävettä ei tehty, eli kannattaa arvioida kuinka paljon ja kuinka pitkään sitä tuuletusputkea käyttää siinä, koska vesimäärä on iso, mikä siinä menee koko ajan. Sammutusautossa ei vettä kovin paljon ole. Ja jos se ei riitä itse siihen sisäsammutukseen, niin sitten ollaan jo huonossa tilanteessa. No, sammutusteknisessä mielessä se sammutustuuletus alipaineella, niin kuin mä sanoin, että on hyökkäävä sisältä sammuttamista, mutta sitten jos me käytetään ulkoapäin muita sammutusmenetelmiä, esimerkiksi varsisammutinta tai sammutussauvaa esimerkiksi, niin sitten voidaan sanoa, että se on tuo hyökkäävä ulkoapäin. Tätä ei opistolla me ei kovin paljon tätä hirveästi reenattu tätä, mutta mä tiedän, että jossakin paikkaa tätä on kovasti kokeiltu. Mutta me kuullaan tästä vähän myöhemmin sitten toi Kangasteen Keijo lupasi tuosta antaa muutaman esimerkin, sillä on hyviä videoita siinä. Katsotaan video pelastusopiston harjoituksessa, mitä käytetään
ST-putki. Tämmöinen varoittava esimerkki tässä mitä mä kerron tässä näin, niin on tässä on ikkunoita, niin kuin näette, niin tuo ikkuna kun rikottiin, niin opiskelijat meni sen putken kanssa tuonne ikkunan alle. Mä en kerinyt siihen puuttua tai anna huonon käskyn, niin sieltä näette, minkälaisia ikkunanpalasia sieltä tulee. Sieltä tuli ikkunanpalanen, joka meni sinne pelastajan niskan läheltä, meni tolleen noin ja tipahti letkun päälle ja letku poikki. Eli tuossahan on tässä ST-putkessa tuommoinen ikkunan rikkomispiikki tuossa noin, mutta tässä tapauksessa se ikkuna on jo niin korkealla, että sinne joutuu menemään sinne ikkunan alle ja tässä kävi tämmöinen läheltä piti tapaus. Täällä on tämmöisiä isoja lasinpalasia, niin siinä kannattaa olla tarkka sitten, kun ikkunat rikkoo. Siinä voi käydä huonosti. Joo, ikkuna rikottiin hallitusti ja sitten opiskelijat nostaa tonne ja tuolta kautta hyökkää sisälle. Tuolta ei nyt näy, tuolla on takaovi ja portaat tuonne toiseen kerrokseen. Sieltä on sammutuspari lähtee sitten samalla sisälle ja sieltä saadaan ne kuumat, niin kuin näette, niin kuumat savut tulee pois ja olosuhteet tulee helpommaksi siellä toimia sitten sammuttajille. Siinä on jotain vettä tuonne yläpuolelle, että halutaan varmistaa se, että tuonne hirsitalo ei pala heti siinä ensimmäisen harjoituksen aikana. Siitä ei sen enempää tuosta videosta. No sitten on mikä on tämä ST-putki, eli sammutustuulitusputki on sen nimi, Hydrovent Europe, taitaa olla virallinen nimi tälle näin. Ja se on tuommoinen putki, missä tulee 360 litraa minuutissa ja suojasumu tuonne sisälle. Tämän suojasumun kautta sammutussumun tarkoituksena on ainakin yksi tärkeä juttu, niin on jäähyttää tätä osaa tässä näin, jotta tämä kestäisi siinä lämmössä. Meillä on yksi putki sulatettu niin, että opiskelijat ei laittanut tuosta tätä suojasumua päälle näin, vaan suoraan käyttivät pelkästään tätä, niin tässä tämä suli tämä poikki tästä tämä ohkaisempi putki ja tuo kärki meni ihan pilalle. Että kyllä siinä se suojaava vaikutus on erittäin merkittävä, että sitä kannattaa käyttää ja myös sitä sammuttavaa vaikutustakin on siihen tilaan, mihin tämä laitetaan, niin siihen välittömästi siihen lähelle, mutta toisaalta hän imee myös tämän sammutusveden tätä aika tehokkaasti sitten pois, että kovin pitkälle se ei mene. Eli täällä tämä viimeinen juttu sammutusputken yhteydessä, sammutustuulitusputken yhteydessä voi käyttää sammutussauvaa tai varsisammutus sieltä ulkoa päin, niin se on täysin niin kuin mahdollista ja silloin tulee oikeastaan se sammutustaktiikka sieltä ulkoa päin ja se onkin ihan hyvä malli. Voin katsoa tuossa, eli nämä on niitä rutiiniharjoituksia meillä, pelastajaharjoituksia, mitä vuotta. Siellä sammutuspari hyökkää sisälle ja toinen meillä laittaa tuulet. Me ajatellaan katsoa, että tulee todella lämmintä, kuumaa, ruskeata savua ulos, että kaikki tuo savu ja lämpö olisi muuten tuolla sisällä nyt niiden savusukeltajien. Altistaisi niitä savusukeltajia ja aiheuttaisi siellä työturvallisuusriskin jonkinnäköisen, ainakin sen altistumisen kannalta. Tokihan ne käyttäisi sillä sitä suihkuputkia ja hoitaisi se homma, pääsisi valtaansa, mutta toi tavara kaikki sieltä niin saadaan pois ja se on turvallisesti ja helpompi pelastajilla olla. Tuossa ei varmaan 2 sanaa ole, kun katsoo, että miten se toimii. No sitten hypätään tähän siirtymäsammutustekniikkaan ja tästä muutama sana vielä sitten lisäksi, kun Ville siitä puhuu tuossa noin, niin tätähän on tutkittu tämä hiiren tänne oikeaan paikkaan. Tätähän on tutkittu, eli USAssa tutkittiin tätä tämmöistä hyökkäystä ulkopuolelta käyttäen suihkuputkeen, niin siellä on tutkittu tätä asiaa ja
mitä he tutki siellä, niin nämä vesisuihkujen aiheuttamia ilmavirtaa sisään sinne huoneistoon. Ja itse asiassa Pasi Paloluoma, kun piti sitä omaa luentoa, niin hän näytti siellä yhden semmoisen videon näistä tutkimuksista, missä käytettiin semmoista leveitä suihkua ja kapeita suihkua ja sitten näytettiin, että miten se aiheuttaa virtauksia sen rakennuksen tai huoneiston muissa osissa. Niin viitaten siihen ja tuohon Villen luentoon, niin katsotaan mitä siinä sitten lopputuloksena tuli sitten tästä testeistä, mitä ne on tehnyt. Eli he havaitsivat, että mitä kauempana ikkunasta tuo suihkuputki sijaitsi, sitä enemmän ilmavirtaa se vesisuihku työnsi sinne huoneeseen, ja leveä suihku ja se liikuttelu lisäsi merkittävästi ilmavirtaa. Ja sitten vielä tämmöinen juttu, että kun sitä sumusuihkua liikuteltiin ja tehtiin tämmöistä ympyräliikettä, niin siinä saatiin tämmöisiä erittäin kovia virtauksia sinne sisälle näin. Ja ne virtaukset sillä sisällä, niin ne on huonoja sitten, jos me ajatellaan, että se levittää sitä häkäpitoisuutta ja alentaa sitä happipitoisuutta sen huoneiston muissa osissa siellä tiloissa, niin ne elinolosuhteet siellä sitten käyvät huonommiksi. Ja me huononnetaan sitä tilannetta, vaikka se näennäisesti näyttää siltä, että se sammuu hyvin sillä sumusuihkulla siitä ikkunasta. Eli se sammutusvaikutus ei olekaan siinä ehkä se tärkein juttu, vaan se nimenomaan, että me ventiloidaan ja levitetään niitä myrkyllisiä palokaasuja jonnekin muualle, missä kenties vaikka olisi niitä pelastettu. Ja tässä tutkimuksessa niin he huomasivat sen, että kun se osuu tuommoinen kattoon toi vesisuihku, niin se siroutuu sieltä, ja mitä jyrkemmässä kulmassa se menee sinne, sen paremmin se siroutuu sieltä ja se toimii. Ja näiden kaikkien havaintojen pohjalta ne päätyi tämmöiseen suositukseen, että sammuttaessa palavan huoneesta ulkopuolelta tulisi käyttää suorasuihkua. Suunnata se mahdollisimman jyrkästi kohti kattoa ja pitää suihkua mahdollisimman paikalla. No, tämä on tietysti, kannattaa miettiä sitä, että jos siellä te ikkunasta katsotte sisälle ja siellä palaa sisällä joku alkupalo, vaikka sanotaan näin, niin totta kai te silloin sammutatte suoraan siihen alkupaloon. Että se tilanne pitää lukea, niin kuin Ville tuossa sanoi, että silloin me sammutetaan suoralla sammutuksella, silloin tuskin kannattaa sinne kattoon ruveta pirskottamaan. Mutta jos me katsotaan tämmöinen tilanne, että siellä on tämmöinen pitkälle kehittynyt huonistopalo, niin silloin kannattaa toimia näin. Että se tilanteen lukutaito siinä. Tuolla on opiston alipäällystökurssi on tehnyt tämmöisen mittauksen ja tässä nähdään palovisikan tunneilla tämmöisen mittauksen. Tuossa näette heidän testien perusteella paras suihkuputken asento. Se on hyvin lähellä seinää ja todella jyrkkä. Toi oli paras suoritus. Tähän simulaatioon palotaloon. Eli kiitoksia alipäällystökurssi 48 tästä testistä. Eli tämän tutkimuksen perusteella sitten, niin tosiaan täällä esimerkiksi tämä yksi ryhmä teki meillä pelastusopistolla, niin saivat samansuuntaisia tuloksia täällä sitten kuin täällä, mitä on täällä isossa maailmalla tehnyt tutkimuksia. Tuolla on varsinaisesti se tutkimus löytyy tuommoisesta paikasta noin, jos jotain kiinnostaa. No, siirtymäsammutustekniikka ja sammutustuuletus, että voisiko sitä siirtymäsammutustekniikkaa sitten liittää tähän sammutustuuletukseen? Kyllä. Eli niin kuin tuossa Ville kertoi sitä sisäsammutustekniikkaa ja siinä oli mukana tämä siirtymäsammutustekniikka ja Pasi hyvin kertoi siinä omassa luennossaan, sillä oli yksi hyvä kuva sillä, että kun pelastajat kulki ikkuna ohi, mistä liekit tuli ja menivät sinne pääovelle ja sieltä sisälle, niin se oli hyvin sanottu, että kävelivät onnensa ohi. Sitä ei kannata tehdä, vaan kannattaa tehdä sitä siirtymäsammutustekniikkaa, jos se on mahdollista. Ja otetaan tuota pelastusopiston opettajien omasta harjoituksesta kuva ja täällä sitten tehtiin siirtymäsammutustekniikkaa ja talo palaa hyvin ja se oli tässä keittiössä se palo ja täällä on muutama makuuhuone sitten ja nyt jos me laitettaisiin sinne suoralla tai sumusuihkulla tuosta ikkunasta vettä kohta, mitä me näytetään nyt sitten kun tehdään se oikeaoppisesti, niin me
tehtäisiin niin, että se tilanne olisi huonompi siellä sisällä sitten ne pelastettavien kannalta, jos siellä kenties sellaisia olisi. No, tämä kestää tämä lähtö tässä ja katson että täällä on mukana esimerkiksi Torvisen Antti ja olikohan tämä Antti itse, mikä tässä nyt tekee tämän suorituksen. Tämä ainakin oli mukana tässä harjoituksessa. Eli nyt me rikotaan ikkuna, että nyt tätä ei tarvitse eikä kannata tehdä. Ikkuna ei kannata rikkoa, mutta tämän harjoituksen vuoksi tässä nyt rikottiin se ikkuna sen takia, että saatiin tehdä tätä siirtymäsammutustekniikkaa. Tässä jos me tehdään tätä ja katsotaan tätä, niin mehän ei aiheuteta tänne virtauksia mitään sinne sisäänpäin. Päinvastoin täältä purkautuu edelleenkin näitä virtauksia tänne päin. Nyt jos me laitettaisiin tähän sumusuihku, niin näissä muissa tiloissa täällä, ehkä se sammutusvaikutus olisikin hyvä tuohon tilaan, mihin me laitetaan sitä vettä sitten sumusuihkulle, mutta tilannetta pahennetaan tuolla muualla sitten näin. Tehdään tuommoinen ensi-isku tuosta noin ja sen jälkeen pelastajilla tuonne sisälle on paljon helpompi mennä, me on tehty tuommoinen isku sinne. Tuossa voi vaihtaa sitä paikkaa, mutta suihkuputkeen ei tämän tiedon mukaan, mitä on tutkittu, niin pitäisi mennä liikuttelemaan ollenkaan siinä vaiheessa, kun sinne laitetaan tuonne ja sprinklataan tuota kattoa. No nyt voisi joku kysyä sitten, että miksi tuohon ei pistetty sammutustuuletusputkeen nyt sitten ja aloitettu sitten ventiloimaan sillä sammutustuuletusputkella, niin se oli vaan niin, että me ei hoksattu tuossa harjoituksessa tehdä sitä, mutta tässä voisi ihan hyvin tehdä tämän sammutushyökkäyksen sinne tuonne sisälle käyttäen sitä sammutustuuletusta alipaineena. Ei mitään estettä niin siihen sinällään. Mutta se nyt jäi tässä harjoituksessa tekemättä. Tässä haluttiin vain keskittyä tuohon yhteen suoritukseen. Jees, tässäpä se minun esitys olisi. Jes, kiitos. Lopetan. Joo, meillähän on täällä kysymyksiä. Joo, Petri Aalto chatissa kysyy, että voidaanko kahta pienitehoisempaa tuuletinta käyttää yhdessä, ylipainetuuletus on kyseessä, ja jos voidaan, niin miten ne tulisi sijoittaa? Joo, kyllähän niitä voi käyttää, että Savola Rami opettaa meille tätä savutuuletusta, mutta sarjaahan niitä voi laittaa, ja sitten me on käytetty sillä lailla, että on laitettu porraskäytävä ulko-ovelle sitten vähän isompi tuuletin tietysti, että meillä opistolla on mahdollisuuksia näissä enempi kuljetella niitä isompia, mutta siellä on yksi tuuletin siinä ulkona ja sitten seuraava tuuletin on viety niin siihen ovelle sitten sinne kerroksen ovelle, että kyllähän niitä voi niin käyttää siinä ja sijoittaa se niin, että ne saa niin mahdollisimman tehokkaasti se ilmavirran liikkumaan siinä ja käyttää maalaisjärkeä sitten. Esimerkiksi siinä on yksi esimerkki, että miten on käytetty. Yes. Hyvä. Ja sitten Petri edelleen jatkaa, että onko tietoa, kuinka monessa palokunnassa ST-putkia on käytössä? Aika uusi juttu kuitenkin. Se on uusi juttu, mutta se on levinnyt aika paljon. Että mä luulen, että mulla ei ole tarkkaa tietoa, mutta jos joku on siellä kaveri, joka tietää, että miten niitä on levinnyt niitä putkia. Tietysti valmistajalta saisi tarkan lukeman, mutta mä luulen, että tuohon varmaan saadaan vastaus sitten, jos maltatte ottaa sinne huhtikuulle asti, niin toi Keijo varmaan tietää aika hyvin sieltä omalta alueelta, että miten se on levinnyt sinne, mutta Joo, se itsekin tuohon sen verran, mitä on niin kuin omaa tietoa, niin Keski-Suomen pelastuslaitoksella on varmaan 10 ja yleistyy edelleen, ja Satakunnasta kuulin, että sinne oli tehty niin kuin useampia hankintoja, ja samaten Pohjois-Pohjanmaan pelastuslaitoksella ainakin Jokilaaksojen alueella on käytössä, ja ymmärtäisin näin, että lisääntyy varmaan pitkin Suomea koko ajan. Ilmeisesti nämä oli niin kuin varma tietopaikkoja nämä. Joo, siinä on sätissä tuolla joku vastaa jo, että niillä on tuommoinen AJ-sauva siinä, eli tämä nyt on nimenomaan tämä sammutustuuletusalipaine ja ulkopäin sammuttamista. Että tuo näyttäytyy olevan semmoinen, että malli on niin kuin tehty siellä sitten ja vaikuttaa hyvältä systeemiltä kyllä se sitä puhutaan sitten myöhemmin tuossa sitten kun päästään täydentäviin sammutusmenetelmiin sitten seuraavassa webinaari siellä luennossa sitten sinne on säästänyt sitä asiaa.
Yes. Sitten meillä on lisää kysymyksiä täällä. Olisiko tarvetta lisätä paloauton pumpulla myös virtausmittari? Antti Kinnunen. Kyllä, olisi virtaus. No itse asiassa pelastusopiston porukka kävi tuossa koritehtaalla käytiin ja siellä oli niinku puhetta siitä. Ja siinä on vähän teknisiä vaikeuksia, kun se virtausmittari pitäisi olla jonkun matkan päässä siitä pumpusta, kun se aiheuttaa virtauksia. Eli se ei voisi olla ihan siinä pumpussa kiinni, mutta olisihan se hieno, kun siinä olisi virtausmittari. Ja nyt vielä semmoinen mittari, mitä meillä on, jossa on se rippimittari siinä samalla, että sen keikan jälkeen voi niin sanoa oikeasti, että paljonko vettä on käytetty, eikä tarvitse hihasta ravistaa sitä, että ehkä siellä käytettiin sen verran vettä sitten, mutta sehän kertoisi, että paljonko sen pumpun kautta on mennyt sammutusvettä, niin se niin me on ihan samaa ihmetelty, että miksihän sitä ei. Sillä on niin merkittävä juttu sillä, ja varsinkin kun siirrytty näihin automaattiputkiin, että mä luulen, että se päivä tulee vielä, että niihin tulee nämä virtausmittarit. Joo, siitä tulikin vielä mieleen, siellä oli niissä videoissa näkyy, että oli se puhelimen näytöllä se virtausmäärä, niin minkä hintaisia laitteita tämmöistä, mitkä sinne letkun väliin saadaan tai laitteiden väliin laittaa? Suurin piirtein, onko ne niin saavutettavissa helposti? On ne saavutettavissa, ei ne varmaan, nyt kysyt kyllä semmoisen kysymyksen, että en mä osaa sanoa, että montako 100 vai 1000 euroa se maksaa, mutta se malli, mikä meillä oli nyt, se on tosi kätevä, se pannaan tuohon 76 millisen letkun tai 42 millisen letkun väliin, tai mihin vaan, se on vaan semmoinen pätkä, olisiko se semmoinen 15 senttiä pitkä, mutta siinä on semmoinen huono puoli siinä mallissa, että siinä ei batteri, se toimii Bluetoothilla sen virtauksen mukaisesti, se virtaus pitää olla yli 200 litraa minuutissa ennen kuin se lähtee niin tuottamaan sitä, ja tämä on niin älytön juttu siinä, että toivottavasti siellä, koska me ei saa tulosta, jos siinä ei ole se yli 200 litraa minuutissa, me ihmeteltiin, että mikä siinä on, kun se soitettiin maahantuojalle ja todettiin, että selvä homma. Mutta on käteviä, niin kuin näitte sen videolla, niin mulla oli kännykkä siinä, se on kännykkä ja sen näkee siitä kännykästä, se lähettää sinne sitä tietoa siitä. Yes. Joo. Hyvä. Kiitos. Ehkä näillä kysymyksillä mennään tällä erää. 6 jatketaan tämän saman teeman parissa. Isot kiitokset jälleen kerran meidän asiantuntijoille ja iso käsi yleisölle. Ja nähdään sitten seuraavalla kerralla pari viikon päästä toivon mukaan kaikkien kanssa. Moikka moi!